Streaming. No niin, mainosta. Mä tiedän eka. Joo. Mitä mun pitäis sanoa? Ota. Stop streaming. Miks tää on sammuttaa? Jos me klientitään postia tuon eläin vittuun. Tätä ollaan tuolla. Ollaan me livessä. Noin. Mä näytän ihan ulkoottas. Yksi katsoja. Mölli. Mölli. Hei. Hei hei hei. Hei. Apua, mä kuvaan tällä. Hyvä. Pitää saada tää vaan jotenkin jaettua jonnekin. Moro moro moro. Hei, mä nyt jaen tätä. Irene ja minä ollaan tällä hetkellä livessä YouTubessa. Tulkaa sinne katsomaan 42K-spessua. Me syödään vähän rapuja ja juhlitaan elämää. Eli Irene Idänvalo YouTubessa. Mikä toi oli? Mikä tää? Tää on TikTok. Okei, okay, eli sinne. YouTubeen. Nyt mun pitää kopioida vielä toi. Moi kaikille! Mun pitää nyt vielä kopsata, että... Mä linkkään ton... Link! TikTokiin. Klints. Mistä mä saan ton liven tota... Minä ollaan tällä hetkellä livessä. Ota se ääni pois. Pitää saada jaettua tätä liveä nyt kaikkialle. Oli tuottossa sieniretki. Löydettiin ihan sikahyvät tota... suppikset ja sit mä löysin kans mustatorvisieniä. Laitetaanko mä tälleen? Laita YT-ät noin. Joo, niin näyttää. Siis nyt kun ne on kuivat, niin ei se sininen näy juuri ollenkaan. Apua herran jumala! Huhhuh. Mä pelästin. Mitä te teette? No ollaan nyt siellä livetilassa. Syöttekö te rapuja? No ei olla vielä syöty. Mä tässä vasta... Keitän niitä. Ei haluta kuulu keittää. Ne on valmiiksi keitettyjä. Mä teen nyt tän. Mä lain tää nyt tarinaata. Hei, tulkaa katselemaan minun YouTube-liveä. Täällä meillä on, kuulkaa, pelit ja mätäravut. Tää! Hei, tulkaa katselemaan minun... Moin. Mutta täällä on bileet. On, meillä on bileet. Mennäänkö tää ovi auki? Miksi? Ei tää ole ketään. No mutta miksi pitää olla auki? Sä ootte ilmaa. Meillä on ovi auki. No ihan sama, jätä auki, ihan sama. Mitähän väliä? Mä ettei jää siihen. No niin. Aloitetaan. Tästä vähän leukotasta. No niin. Meillä on siis täällä rapusia. Mä löysin eilen S-Marketista -60 rapuja, niin pakkohan oli ostaa. Siis kattokaa. Niin, nyt mä aletaan syödä. Ja meillä on täplärapuja ja jokirapuja. Mä mietin, pitäisikö tehdä sokkotestinä, että maistetaanko me eroon niissä. Pitäis. Siis kiva, kun mä blondasin mun hiukset, niin mulla on niinku, okei, no sitä ei näy, mutta niinku, mulla on niin rutikuivat kädet. Onks tää nyt täplää vai joki? Tää on jokirapu. Aloitetaanko jokiravuilla? Aloitetaan. Niin, mulla ei siis, miten näitä kuuluu syödä? Etkö sä en muista? Toidilaisella meni tänään 42K rikki. Ja nyt pääsitte juhlimaan meidän kanssamme. Ui saatari, täältä lähti kato! Miten toi, siis mitä? Miten se kuuluu kehään? Kuuluuks tää nyt knaksauttaa? Ruokajuomana meillä on tässä näin. Tällaista miehukkaa. Tällaista miehua. Siis tästähän tää kuuluisi avata sillä veitsellä. Meillä ei ole semmoista hienoa rapuveistä. Pitäisikö laittaa vielä... Mutta aukeaa tällä ihan hyvin. Pitäisikö laittaa vielä jonkin tikittiin tai johonkin mainos? Mä laittaisin tikittiin ainakin omaani. No mä laittaisin vaan tonne... Kyllä on oikeat rapujuhlat. Saatiin -60% siis... Ui. Tää on kivaa ihmisille, jotka ei tykkää näistä syömisäänistä. Olisi pitänyt laittaa trigger warning tänne. Niinpä. Mut eiköhän ne huomaa sitten, kun ne painaa tuossa. Trigger warning, tää syödään sitten. Tämähän on ihan kasaria. Tää on!
Me ollaan retromuijia. Mullahan on kans vähän tämmönen niinku kasaripaita. Urban. Tälleen. Kato tätä. Wow. Okei, tästä. Hei, mistä se, tota se... Hei, mistä se on se aivotahna? Siis, eikö tässä ole jotain tahnaa, mitä pitää kerää sivuun? Se on tässä. Tässä. Kiva, ei voi ihan hirveästi näyttää tuonne kameralle, kun voi lentää. Kun ottaa tämän, joo. Niin tästä kuuluu ottaa nämä keuhkojen nämä harmaat osuudet pois. Ja siis niinku talteen? Niin. Ne kuuluu lentää maalatoleivän päälle. Rapu on jonkinlainen kala. Mitä sä... Mitä? Rapu on äyriäinen. Eikö se ole äyriäinen? Näytä nyt, mitä sä otit talteen. Tästä otin ton harmaan osuuden talteen. Onpa niinku pientä. Kyllä ne on smurfihiukset, mutta tässä valossa ei oikein... Niin mulla on niin kovana toi... Blästää toi meidän kuvausvalo niin kova, että se ei ihan näy. Mut kyllä se niinku ulkona päiväpaisteessa näkyy. On diskovalot. On auringonlasku. Herran jumala, meni silmään! Sitten mulla on vielä tää mun tekemä sienivalo. No. Siis meni niin kunnolla silmää äsken, että huhhuu. Meiltä puuttuu paperi. Vai pyyhitäänkö vaan housuihin? Mulla ei oo housuja. Eli mä pyyhin vaan housuihin. Niin, niin. Meillä on tossa myös mun tekemä sienivalo. Tuomassa lisätunnelmaa tänne näin. Hei, älä sit syö sitä. Mä hain meille paperi, koska mä tiedän, että joo. Syöt sä sen pyrstön jo? Okay. Voi vinttali. Mutta nyt juhlitaan! Nyt juhlitaan oikein kunnolla. Viimeksi syötiin rapuja mun synttäreillä Joutsassa useita vuosia sitten. Muistatko? Muista. Meillä oli oikeat rapubileet sillä. Siis mä en ihan vielä osaa tätä. Siis mä en voi uskoa, kuinka paljon tuota suolavettä tuli äsken silmään. Tykkäätkö noista hiuksista? Tykkään. Ja varsinkin sitten kun tää sininen tästä lähtee pois. Windowsin huppari oli tänään sienimetsällä päällä. Niin oli. Syötäks mekana jokkari? Nää on vanhempia nää jokiravut. Tästä pulkasta meni eilen päiväys. Ne kuuluu sit syö eka. Ne syödään eka ja sit me syödään noin muut. Fintop 5, se on hyvä. Mä tykkään sen videoista. Ootteko kattonut Fintopin videon Gateway Conscious? Mikä se on? Gateway... En mä oon nähnyt mitään Fintop-videoita. Mut sä tiedät kuitenkin se Gateway Experience. Aa. Siis se selittää sen tosi hyvin, että mikä se on. Kuuluu sä kuoretkin syödä? Totta kai. Jarkkohan syö oliivit kivineen. Se nielasi ne kivet kanssa. Jarkko on vähän jännä tyyppi. Mä en ihmettelis, miksi se onkin erikoismies. Mä en ihmettelis yhtään, vaikka se söis purukumitkin silleen nielasemalla. Mut muistatko silloin, kun... Siis lapsena sanottiin, että purkkaa ei saa niellä, että se jää ikuisiksi ajoiksi elimistöön. Ja se sanottiin, että 7 vuodeksi jää. Pakkohan sen on tulla ulos heti. Kyllä mulla varmaan on niitä. Mullakin on hirveesti, mutta sulla on varmaan aika paljon enemmän purkkaa kuin mulla tuolla. Eli... Mutta miksi mä muistelin, että täältä tulisi semmoista keltaista tahnaa ulos? Sä muistelit. Tää on tosi hankalaa. Ne on niin pieniä nää ravut. Me juhlitaan sitä, että mun tube-kanava sai 42 000 tilaajaa. Mähän en pitänyt koskaan mun... Mitä sä nyt söit? Mä en ikinä pitänyt sitä mun 43 juhlaspessua. Mä en vaan kyennyt, koska olin niin masentunut. Niin tää 42 on sitten niinku, tää on tää. Yeah. Hei, mitä muuta tuolla pussissa on? Leipää, tilliä, majoneesia. Kyllähän sitä voisi niinku vähän käyttää. Ai vehenkyyttiin? Joo. Ai kumpaa? Kaikkee. Mitä kaikkee? Haluatko leipää? Leipää. Just katsoin, että on sun hiusten väriä, niin siinä... Arvaa vaan järkytyinkö mä itse, kun mä näin sen. Oli aika kova. Mä vielä ihan tahalteen en kattonut itseäni peilistä, kun mä olin saanut mun hiukset värjättyä. Mä päätin, että mä haluan siihen full reactionin kameralle. Kiitos, Pedro! Tää on hankalaa! Niin onkin. Tässä menee kyllä hetki, että saan tähän touchin. Pitäisikö katsoa joku niin kuin ohje? Ei! Miksei? Koska täältä saattaa mennä aika paljon hukkaan. Kyllä mä
mä ainakin tiedän, mistä täältä saa lihaa. Onko mä en ole ihan varma? On Jesse Majo. Niin meillä on... Mitä? Joo, meillä on Jesse Majo, mutta Jarkko meni syömään sen remulaadimajon, niin meillä on vaan piparijuurimajo nytte. Niin tota... Kato, näissä käsissä on ihan näissä pienissäkin osuuksissa sitten. Pitäis olla semmonen pikku tikku, millä pääsee sörkkään noita. Pikkustikku! Pikkustikku! Kuka tää sun vieressä olevaan? Ai toi vai, se on punatukkainen. Hän on varma, se on seurannut mua ihan, helvetin pitkään. Teepä kalaherkoista joku video joskus, Sirena. Mähän kuulet tehnyt kerran. Mä kerran kokkasin 3 eri kalaa, mutta kyllä, teen lisää. Tässä minulla on shrimp. Smoik näyttää, miten niitä rapuja imetään. Helposti. Helposti ja vaivattomasti. Hei, laitetaan sitä roskista vähän tänne päin. Oota hetki. Mä teen ihan nopeasti vielä TikTokiin mainoksen, että nyt kaverit. Hei, mä voisin tehdä Instagramia. Tulkaa. Sano vähän paperia. Mä satutin mun sormen äsken ihan kunnolla. Hei tyypit, mä oon live-tilassa, mutta en täällä TikTokissa, vaan YouTubessa. Tsekkaa mitkä bileet täällä on. Meillä on rapubileet täällä. Tule seuraamaan. Linkki on mun biossa. Laitatko mitä mun storyin vai? Mä laitan storyin. Laitan sen storyin ainakin. Noin. Mä äkkiä vaihtaa se tonne. Vittu! Tää TikTok Amplify, tää tulee tähän joka ikinen kerta. Se on todella ärsyttävää. Edit profile. Pois toi. Isompia suunnitelmia. No ei oo mitään suunnitelmia. Ei oo mitään suunnitelmia. Nyt on sit laittaa tän yhteelimen kondikseen. Kyllä, mulla on oikee striimauskamera tässä. Kaikki löytyy. Eikö se hyvä äänenlaatukin tässä kamerassa? Hyväk. Mä maistan jotain. Moi Airi! Mitä? Mä maistan jotain äklöä äsken. Ihan mikroskooppisen pieniä. Eihän sellaisissa ole mitään ruokaa. Mites nää kädet? Niinku... Nää... Eiks niinku täällä oo kans? Joo. Täällä. Moi Diu Arts, kiitos. Tossa on iso scheisserantu. Niin kyllä mä voisin maistaa sitä majoneesia ainakin. Sitten meillä on tilliä kans siis täällä. Siis näin pieni on tämä. Laatua! Sinun leipää. Joo. Joo. Tässä on Hellmannsia. Tietenkin pitää olla Hellmannsia, kaikki sen tiedätte. Ja tässä on Jessen piparjuuri majoneesi. Mä näytän tällaisen tuonne latautumaan. Hei, laita mullekin latautumaan. Tai laita mulle joo kans yksi latautumaan. Meillä on tuolla käytävällä leivänpahdin, koska täältä mun toimistosta loppuu. Noin. Ketä ootte? Mä oon Irene. Tossa on mun pikkusisko Sulvei. Snuikku. Niin sit mä katsoin eilen niin pelottavan TikTokin, siis Anti-Matrixilta oli sellainen Matrix-video, niin mua pelotti niin paljon, että mun piti oikeesti katsoa sängyn alle silleen flashlightin kanssa, että silleen, että onks täällä ketään. Ja sitten mä kävin kiertää koko asunnon läpi sillä flashlightilla silleen, että mikä täällä on ketään. Siis sun koti vai? Mä olin poikaystäväni luona. Sitä kyllä saa itseensä psyykattua helpostikin ihan hirveisiin pelkotiloihin. Miltä toi maistuu? Tää maistuu oikeastaan suolavedeltä, jossa on tilliä. Joo. Siltä se maistuu. Tässä on hyvin vähän... Onko teillä vodkaa? Niin joo, vodkaa. Harmin potta. Harmin potta.
Mutta mua netissä haukutaan rappiotubettajaksi, niin mä ajattelin, että minä ei oo enää ikinä. Että fuck you teille haukkujille. Kuuluuks? Hei, täällä on tota... Täällä on tätä... Oh, täällä on jotkut palleroiset! Hei, toi on se hyvä tahna, toi punainen. Eikä ole, nää on mätiä. Moi Iina! Iltaa! Kuuluukohan tää punainen osuus syy? Mä sanoisin, että syö kaikki vaan. No mä hei, tiedät sä mitä? Missä Juha? Kuka Juha? Ah! Mä pelästyn koko ajan. Sulku, sä oot ihan liian... Kuka Juha? Olen räväkkä. Liian räväkkä munelle. Aika harva kestää mun räväkkyyttään. Tosa. Kiitti. Eli, aiotko nyt alkaa keräilee? Siis mä aloin... Morjenttesi, Kaila! Mä lankkeen tota piparjuurimajoa vähän. Joo. Katsotaan. Et näy yhtään... Tässähän on juhla käynnissä, kun kato, täällä on diskovalot. Moi, Duarts. Joo, mä en ollut pankissa. Niin näyttääkin. Paitsi, että tässä valossa ne näyttää vähän vaaleammat kuin mitä ne oikeasti on. Tai siis se sininen kyllä näkyy, mutta se ei näy tässä valossa. Laitatko pelkkää maailmanjeesiä siihen? En. Laitan nämä osuudet siitä kanssa. Hei, kun katoa nurkassa istuu, noin oikeesti... Niin... Siis mua pelottaa! Mua pelottaa kans! Mua pelottaa valmiiksi jo! Täällä, meillä on rapujuhlat täällä. Kattokaa, tässä on rapu. Ei kannata syödä, ne on lapamadon munia. Koska hummeri life. Kuule. Juha lukee otsikon! Ai mitä? Ai mitä lukee siellä Juha? Juha live. Se on. Sen kun innostuneena rupeaa kirjoittelemaan, niin sieltä tulee ihan uusia sanoja esiin. Kiitos! Hyvää Juhaa kaikille! Kuuluuko näistä ottaa hei tää Peppu? Tää kakkasuolit? No mä oon ainakin ottanut kakkasuolit. No mä oon syönyt kakkasuolet ihan noin vaan. Vitsi, sä oot crazy ämmä. Crazy Horatsu. No niin, nyt ensimmäinen maku. Ilman kakkasuolta ja tällä. Onko hyvä? I like. Juha live. Tossa oli niin pieni. Mä haluan päästä noihin isoihin käsiksi. Niin sä et voi vaihtaa yhtäkkiä kulhoa. En mä vaihdakaan. Miten näitä tulee riittää Jarmolle kanssa? Ei sen tarvii näitä syödä. Oot myös osa tätä kanavaa. Siksi onkin täällä Juha-livessä juhastelemassa. Nyt mä katson ohjeet, miten syödään rapuja. Miten sä et osaa? Miten syödään rapuja? Näin syöt rapuja. Ai saatana. Okei, irroita saksen pienempi haara, naksauta saksen kärki poikki rapuveitsen olevan reijän avulla ja imaisen mehut. Naksauta myös isomman saksen kärki poikki ja imaisen mehut. Avaa saksen kylki auki. Okei, toi me ollaan tehty ihan obviously. Käännä pyrstö irti keskiruumista. Ota kiinni selkäpanssarista, väännä se irti kokonaisena. Kaavi veitsellä kuoren alla oleva kellertävä rapu voi. Ei ole ollut keller... Oho. Siis mä en äly, että minkä takia... halutaan imeä koko ajan tätä suolavettä. Siis sehän se suolavesi, sähän voisit ryystää sitä suoraan tuosta purkista. Mutta on täällä... Kakkasuoli. Mitä? Mikä se semmoinen, mitä tää? Syö eka remontti, sitten voi ohje. Näin se vähän täällä päin menee. Oho, tässä on kans iso kakkasuoli.
Pitäisikö tässä taustalla? Ei, ei me voida laittaa musiikkia tänne taustalle. Ei voida. Tää on ihan hyvä. Tää on kato. Ihan kunnon shaissa suoli. Kunnon kakat. Noin. Tää on saanut syödäkseen tää rapu. Ui. Okei. Niin, meidän pitäis vielä laulaa. Osaatko sä ainuttakaan snapsilaulua? Mä saan Helan Gore. Me lopeteltiin yläasteella snapsilaulujen musiikkitunnilla. Ei niin, mekin muuten. En helvetti, te ootte kauniita. Keitti. Mä haluaisin vähän tuota killia. Sulla kun mä ärsytän, kun sä saat tehdä tosia hyviä juttuja ja mä vaan täällä säädän näittenkaan. Tää on hyviä. Hei, jotain royalty free bangereita pitäis laittaa soimaan. Tää on aika kova kyllä. Mikä on sun lempari royalty free bangeri? Mä en itse asiassa. Irene, jos sun poikaystävä käyttää heille sun hammasharjan, voin olla se, sit se sun uusi poikaystävä, vai uusi hammasharja. NCS-musat taustalle. Kaikki, no niin, liketkää hei, toi on oikein. Lubin. Se oli herkullinen. Hei, mä haluun royalty free bangereita tänne. Niin mäkin haluun. Toi on muutenkin hyvä sana toi bangeri. Pitäis niinku, ton sanan mä haluan mun repertuaariin. Hei, onks tää nyt se vaalea tahna, mitä tarvitaan? Joo, kyllä mä voin ottaa uuden poikaystävän kanssa jossain kohtaa. Jossain kohtaa. Hei, nyt mun kirtos hyvin tätä. Et, siis missä se on se oranssi neste, mistä on puhuttu? Mä en muista mistä. Kato, tässä nestettä. Tämä aivoneste. No maistapa sitä. Mä laittelen sen tunne. Mä teen tästä tämmösen, hei kiva. Tässä on muuten hyvän näköinen kakkasuoli. Oho. Tää on siis niin mukavaa puuhaa. Kato, täältä lähti ihan kunnon tää ravun käsi. Lähteeköhän meille nälkä tästä? Koska mitä enemmän mä syön näitä, niin sitä kovempi nälkä mulle tulee. Okei, nyt mä laitan vähän tillia. Pikkasen piparjuuri hommaa. Tyyppos tätä. No, saanko me? Anna tänne se. Et saa. Tästä poskilihasta ei puhuttu ollenkaan mitään. Anna mulle piberi. Mä. Missä sulla on kanava DIY Arts? No niin, mulla tässä on jo rapu. Ota kiinni selkäpanssista ja käännä se irti kokonaisen. Kahvivetsä kuoren alla oleva kellertävä rapu voi leivän päälle. Pyrstölihan saat irti kuorta avaamatta. Leikkaa pyrstölihan, irrota pyrstölihan, irrota pyrstölihan päällä oleva lihas suikolle ja poista sen alla voi suoli. Tämän jälkeen pyrstön ihan valmis syötäväksi. Nautit siis ravuliha sellaisena, antaa kokoa. Yli, täällä on jotain möniä täällä aivoissa. Ysh. Missä? Tuossa on tollaista. Hei, mitä toi oli? I don't know, man. Minä olen Irenen pikkusisko Snuikku. Voitko puhua salaliittoteoriasta? Mä en tiedä, mistä hän sitä nyt puhuisi. Ai saatana. Ne on kyllä teräviä. Hei, mullahan oikeesti on tää, mulla niinku ihan oikeesti on täällä bängereitä. Mähän, siis mähän niinku on Artlist.io:n tilaaja. Artlist.io. Hei, tämähän on hyvä. Meidän genre on varmaan... Yeah. Food. Totta kai tää on
Raise your glass. Eikö toi hyvä, että on sellainen hiisel tuolla? Ui, tää kakka levisi nyt kaikkialle. Säästetään ne Jarkolle. Niin, ja näistähän roskistahan pitää keittää hyvä rapuliemi. Niin, nyt alkoi pidot, kun saatiin nää. Nyt on niinku juhlat, nyt on juhlat niinku niin. Mä veikkaan, että se on tää, mutta tää on ennen ollut oranssia, mutta nyt on muuttunut vähän ruskea. Oho, sieltähän turskahti. Tää on kyllä niinku ihanat juhlat oot järjestänyt. Kiitos. Ei kestä kiittää ihan oikeesti. Tää on niinku... Mä voin mennä tilaamaan sit, kun mulla on puhtaat kädet. Hei! Tää on pika! Nais. Nais, päästään siirtymään noihin tuoreisiin rapuihin. Eka vedetään nää vanhentuneet. Tai sehän on tuoreita ole. Noi on tänään mennyt vanhaksi. Kyllä siis muikku sinne tubeen joskus menee. Siis mä oon jo tudeessa. Mä tein jo itselleni kanavan. Milloin? Muutama päivä sitten. What? Et sä oon nähnyt? No en. Mun ei tullut... on siellä snuikku. Ai, ei oo tullut vastaan tuolla trendaavis. No en mä postannut mitään tietenkin. Obviously. Sinne tulee sellaista story timea, että huhu. Hei Madrat, hei Lilja. Hello. Hello. Mitäs teille kuuluu? Mitäs siellä ruudun toisella puolella tapahtuu? Kertokaa jotain. Irtoa nyt perhana. Oi. Jumala. Ai sä oot luvannut uppaa video ensi viikolla? Suurin piirtein ensi viikolla. Se on niinku, tiedätkö, kyllä mä tuun prokrastinoimaan tässä vielä. Älkää hätäilkö, tää tulee vielä venähtää. MP Tuure Boelius. Mulla ei ole siitä ihmisestä mitään mielipidettä, koska mä en ole ikinä... En mä osaa... Mä oon kuullut joskus sen jonkun biisin kai, mut en mä... Mä tiedän, sen. Lätkä jätkä Ville. Klintti. En mä muista. Nyt tuli kyllä ihan rasittava biisi tuolta. Tää on tämmöstä Viking Linein odotusmusaa, sille, että kohta tänne tulee! Taikuri tulee, kannelle viisi! Perheen pienimmille tulee... Perheen pienimmät voi voittaa Tobleronin! Kiku ja Taku! Iltaa! Just sucking on some crabs. Hei. Että näistä jaloista tulee aika hyvää nestettä. Tuleeko? Tulee. Me ei voida tässä nyt kuunnella mitään tuollaista listahittejä, koska mut lähtee muuten tota... Tulot menee. Listelisellä toimii tänään Juha. Tervetuloa Juha. Tervetuloa. Kato, kuinka paljon staffia tuli noista kahdesta kädestä. On tossa kädet. Aika kova. Kyllä voin ottaa sen voikkosen sieltä. Nyt mulla meni naamaa. Tää on vielä aika kovaa voita varmaan. Eiku ei jos se on pehmentynyt. Hei Saara, kiitos. Siis ei tää oo mitään vaaleeta tahnaa, kun tää on mennyt ihan ruskeiksi. Kyllä mä en edes tiedä, mistä tahnasta sä puhut. Siellä on ihan selkeästi on ennen vanhaa ollut semmoista oranssia tahnaa. Katos tätä. Hei, ah. Aivan. Oletko joku Tuure Boeliuksen markkinointikoordinaattori?
On rapuja. Meillä on rapujuhlat täällä. Meillä on uskomattomat rapuja. Jokin maistui aika funkilta äsken. Mistä revittiin määrät raput? S-Marketista. -60%. Täällä yksi pänikkä olisi maksanut 84€. En olisi kyllä ostanut sitä. Mutta... Niin ja toi 10 kappaletta olisi ollut 69. Kelaa sitä. Ei kun toi, tämä niin. Oli 15. Mitä? Ei kun 35€ joo. Siis sen alennuksen kanssa vai? Ei, ei 35€ oli se orkkishinta. Toi maksoi itse jotain. Vähän jotain 15. Kyllä on nyt blondit. Heini, mä en oo mikään ammattilaismeditoija kyllä, että mä voin tehdä ihan amatöörin näkökulmasta. Joo, eilen oli, nää mitä me nyt syödään, niin oli eilen. Tai onko se käyttöpäivä vai parasta ennen? Se oli parasta ennen. Eli voi vielä käyttää. Voi vielä niin. Käyttää, mutta se on parasta ollut vähän aikaa sitten. Sehän on ihan vissi ero. Parasta ennen ja viimeinen käyttöpäivä. Kato miten säälittävä pikku ruipelo tosta tuli. Tätä pakkasuolta on enemmän. Suositeltava viimeinen myyntipäivä. Sellaisiakin on olemassa. Vai on. Saadaankohan me huomioon näistä ripulitaudit? Hope not. Hope not. Muuten me pidetään ripulilive. Mutta nyt me päästään siirtymään isoimpiin asioihin. Tästä tuli suht iso. Laitan linkkiä, niin voin tilaa, mutta siellä pitää olla hyvää tavaraa sitten, mitä katsella. Mitä nää on? Onks tää matoa? Mitä? Kato. Mitä tää on? No ei se nyt matoa ole. Näyttää vähän madolta. Katsotaan saa... Mikä? Tää näyttää ihan silleen kuivalta nuudelilta. Niin näyttääkin. Hyvääkin. Kiva pelaa tämmöstä pientä uhkapeliä tuoreuden kanssa. Näin. Ja avot. Mulle ei voi tulla kroonista ripulia. Mä... Onko se vähän rasittavaa kun saa? Niin onkin. Jos mä laitan jotain ambienttia. Mikä on hyvä genre? Bossa nova. Joo, laittaa bossa nova. Äiti ainakin. Nyt on todella outo maku suussa. Siis mäkin maistan super funkia juttu äsken. Toi oli todella weird. Mä sanoisin, että joko toi Helmanssi tai tää piparjuuri sopii parhaiten noitten. Ai ei voi. Tää on hyvää, tämmöstä Sims-musaa. Suht tahmaset handut. Hei, näytin voi laittaa tänne nyt me ehkä me ei keitetä tosta lientä. Pitäisikö ottaa nuo isommat repuset tänne? Harmi, ettei enää myydä se Fanta Wildberrysi, vaan myydäänkö? Kyllä mun mielestä myydään. Myydäänkö? Joo. Koska mä olisin halunnut ostaa sitä tänne. Se olisi ollut aika kova. Vitsi se shokata oli hyvää. Se oli sun lemppari, mutta ei mun. Fanta shokata. Sit siitä tuli myöhemmin shaking shokata. Täällä on onneksi 3 WC:tä, niin... Anukataja, kyllä syöt, jos on minusta kiinni. Otanko iso? Joo. Nyt katsotaan kumpi on parempaa. Hei, mutta mistä mä tiedän kumpi on kumpaa? Onks tää nyt, Ohan nää, mutta niistä, nää on ihan erinäköisiä. Nää mitä tuossa meidän juhalivessa on. Joo. Nää on ihan erinäköisiä. Niin jo. Kattokaa miten cute. Tervehdysrengas poltti. Tervetuloa Juhaliveen! Ai!
Kiitos. Nää on hyvät hiukset nyt. Ei kai yhtään kuivat. Siis nää on kyllä teräviä. Sharp bastards. Bastards. Mä kun tein tästä, niin sä et kuule kunnon ruiskahti suuhun semmonen klänttis. Ei oo kossua, kun ei me juua. Mä oon niin rappiotubettaja, että kävin tänään ihan vahingossa ylilaudalla vähän vilkuilemassa, että niin. Ei ikinä pitäisi lukea, mitä itsestä kirjoitetaan. Niin tota, en sitten enää juo, että haapakin. Ui Samperi, katso tätä. Tää on niinku yksi klaa. Wow. Katsotaas, kun mulla on tässä ihan tuloillaan nyt yksi. Kuinka käy? Katso tätä! Ui juma! Ui juma mikä! Mun tota, favorite Pokemon oli toi Wigglypuff. Oliko se joka laulo? Ihmiset uneen. Kyllä mä katon. Joo. Mä osasin ne kaikki Pokemonit ulkoa. Tää mulla oli ihan sairaasti Pokemon-kortteja. Joo, nyt on holit on menossa. Mulla meni kesä niin bailatessa, että... Että nyt ei sitten bailata enää. Yi, älä sano mua soikuks! Soikku! Mut sen välillä voi kuulla väärin, ettei kuule, että se on S-N-U, snui. Mä en tykkää. Tai soffa. Niin ala-asteella mun kaverit kuttu mua soffaksi ja mä olin silleen, että no, jos sä kutsut mua sohvaksi, niin mä kutsun sua pölykapseliksi. Kunno comebacki. Kyllä. Täällä mä uskon, että on sitä keltaista tavaraa. Saattaa olla, bro. Bro, tsekkaa tää. Tää nyt. Täällä on, okei, no ei se nyt ihan keltaista ole, mutta... Ja siihen suuntaan. Laitetaan kliivet. Laitkee. Myrmis vois meikätä teet sokkana. Myrmis, se ei kyllä osaa me... Niin, se vois meikätä niillä... 18 vuotta vanhoilla meikeillä. Tässä, kato. Joo, siellä on jotain. Täällä on. Yellow. Mun mielestä se on, siis kun mä en edes hokaa silleen, että mä jaan elämästäni niin paljon. Mua aina niinku ilahduttaa se, kun ihmiset käyttää samoja sanoja, mitä mä käytän. Silleen esimerkiksi toi myrmis tuli suhteellisen niinku yllätyksenä, että joku muu voisi tietää sen sanan. Mä vedän tässä nyt vaan pelkkää voita. Saateri. Me juhlitaan! Minulla on 42 000 seuraajaa YouTubessa! Mitä Dalalle? Mitä mun hiukka? Anteeksi. Saat anteeksi. Roopessa saat anteeksi, kuhan ei toistu. No eihän Pasi nyt haluu mua tavata. Pasi vihaa mua. Vihaako? Joo. Paitsi että se on kyllä tilannut mun tube-kanavaa, mutta se ei koskaan kommentoinut yhtään mitään. Täällä oli kans hyvä. Sit kun noi plomppaa, niin haet sen. Joo. Ne plomppas. Mä haen. Täällä on tätä hyvää staffia. Siis sä et oo Dalaa kattonut mun uusit video vissiin. Et oo kattonut mun uusit video, jonka mä julkaisin eilen. Tässähän tää 42 spessu on! Juhlat, diskot, party! Tästä ei kuulkaa juhlat parane, sen pidot parane. Pidot parane, niin. Kuulkohan tää osa syy? Sen kakkarenkulan yläpuolella. No mä kyllä mä siis vetäsin sen.
Joo. Mut näistä poskilihoista ei ole kyllä ollut mitään mainintaa. Oletteko nähnyt sen videon, missä Pasi Viharaho tekee sille toimittajalle ruokaa? Vitsi, se on hauskaa. Se on hyvä video. Mutta yksi kans mun lemppari tubettajista on Marco Repairs. Joo. Taas, kyllä toikin bossa on vaan vähän rasittaa. On joo. Kyllä nää... Mikä on hyvää musaa? Kyllä nää tapparavut on paljon parempia mun mielestä. Ai nää isommat? Joo. No totta kai. Milloin sä oot yhtään bängeriä tänne soimaan? Miksi toi tuli tolleen vihreä? Se Kinuski-kisu! Jee! Kiitos! Siinä tuli mun membersi. Pääsee mun bonuskanavalle kattoo mun kaikkia surkeita paskavideoita. Siellähän ei ole oikeesti mitään, mutta jäsenyys maksaa 2 euroa. Mood. Relaxed. Olisiko sellaista? Haluatko me sexy mood? Joo. Halutaan. Hei sukku, mä en oo ehtinyt vielä syödä tota, me pitäisi samaa aikaa. Niin pitääkin, mä voin ottaa tästä pienen päyssin. Joo. Päyss. Miks tää etii tätä? Miks näytätte porilaisilta? Ai siis silt ruualta vai? Close. Roy Young. Olisiko Roy Young nyt sitten hyvä? Tää on aika romanttista kyllä. Uus vaatari. Kenes synttäreet vietetään? No minun syntymäpäiviä. Niin, nää voi olla kans mun synttäri. Paitsi että ei kyllä vietetä synttäreitä, kun ei ole sitä kakkua. Synttäreitä ei voi juhlia ilman täytekakkua. Se on varma. Se on varma, niin kuin turkkilainen olisi varma, jos ette sitä tienneet. Ah! Nyt. Tätä. Mikä toi on? Tää oli siitä ravun sormesta. Ravun sormi. Ootte mun lempisisaruksia, jee! Jee! Kiitos! Nyt lähtee hyvä biitti. Siis tämähän on oikeesti suhteellisen vaarallista tää touhu. Mä satutan itten ihan koko ajan. Katoppa mitä Petteri kirjoitti! Anteeks vaan, mun mielestä... Mä en hirveästi muista mitä siinä tapahtui ees. Ei tullut kakkua minulle. En saanut kakkua vieläkään, että, mutta se ei ole liian myöhäistä, että... It's never too late. It's never too late to bring me some cake. Silloin... Taas tuli paskaviini. Sä et edes maistanut mun tekemään banana breadia. Mä unohin! Mä autossa mietin, että saakeli unohtuu. Äitikään ei maistanut sitä. No, hyvä vaan kuule. Nyt mä laitan tänne ambienttia. Mä en jaksa tämmöstä nopeeta. Ah! Mä en jaksa. Liikaa niinku, liikaa hälinää. Genre. Mä haluan pianomusiikkia. Instrument. Piano ballad. Olisiko se hyvä? Piano. No. Leppari kakku on niinku täytekakku. Mä tykkään esimerkiksi moussekakuista. Että on hyvä pohja, moussea ja sit siinä on joku tämmönen päälliskuorrute. Joku tällainen. Se olisi ihanaa. Tai sitten joku juustokakku, täytekakku.
Leipäkakku. No leipäkakku nyt ei ole semmoinen, mitä mä himoitsen sille all day, all night. Se on ihan crazy jätkä. Että... Voi leipäkakku on lailla, kiitos. Sitä parasta bestiä. Kyllä se on, tiedätkö, jos menee vaikka patisserii Teemu Auran sivuille, niin, niin siellä on sellaisia ihania moussekakkuja. Niin, sellaisia. On se kiva, kun sä pidät tollasia ääniefektejä. Mä pelästyn koko ajan. Täältä tulee aika... Kun imasee tosta noin, niin täältä tulee tällaisia... No joo, ei enää, mutta oranssia räkäklippejä. Siltä ne vähän näyttää ja tuntuu. Näissä klimppiksissä, jotka tulee täältä Saksista, niin nämä maistuu joltain. Niin maistuukin. Hää? Tossa on makua. Tossa on niinku hyvää makua. Apua. Kai sä oot ottanut ne keuhkojen alta olevat, ne harmaat hommat. Keuhkojen alta olevat? Siis niinku tästä silleen nää osuudet. Oon mä välillä. Koska ne on hyviä. Oon mä ottanut niitä. Mut välillä ne maistuu oudot kans. Nois jokiravuissa, niin joo. Ai oudot. Mm. Tää on kyllä vähän hankalaa. Miten näitä kuuluu syödä oikeesti silleen hienosti jossain ravintolassa? Just tälleen. Me ollaan asuttu Kalliossa monta vuotta kyllä, mutta ei enää. Hyvä ravintolassa silleen. Teitkö jotain sun hiukselle? En tehnyt. Mut siis ne märkänä näytti paljon sinisemmältä kuin mitä tälleen kuivattuna. Mutta mä en esimerkiksi omista hiusten kuivaa jaa, niin tota... Ai vittu, mä löin itteeni hampaaseen ja huuleen. Ai löit? Löin tällä veitsellä. Tää on mun lempiviisi. Balleriina. En mä saa tätä! Voisin ottaa vähän mihukkaa. Luin ylinaulalta, että suikulta saa hyvää kyytiä. Pitääkö paikkaansa? Mitä? Ylilaudallahan on... Mä ensin kaataa tähän helman sillä mehukkaan. Ylilaudalla on kyllä... Siellä on laatuporukkaa. Hyvää kyytiä. Tääks kiva, että sentään niinku positiivista. Mm. Mua haukutaan siellä. Mua vaan haukutaan. Tänään yks mun ikivanha eksä, kenen kanssa mä en oo jutellu niinku 1000 vuoteen. Ja se lähetti mulle viesti, että oot sä ollu eilen ylilaudalla? Vai olis joku muu? Ja mä vaan silleen, joku muu. Miksi kukaan kirjoittaisi itsestään juttuja ylilaudalle? Silleen kun siellä vaan kiusataan sitä. Niin. Siellä vaan kiusataan. Niin kertoo totuuden, kyllä. Ihan tahmoset tassit. Tossa on ihan lähellä kyllä toi vesipiste tossa diskovalon alla. Ei sitä kannata käyttää. Mut mä kyllä muistan, kyllä mäkin oon siis ylilaudelle kirjoitellut kaikkea ihan päätöntä paskaa, jauhanut paskaa mun työkavereista. Sun työkavereista? Tai yhdestä työkaverista, silloin kun mä olin puhelinmyyjänä. Mä olin ehkä 18-vuotias. Ja sitten mä... Hei, UFO-rotto, kiitti, euro 90. Vitti, kun euro 19. Mitä mä ostan tolla? Aika kova.
Siis mulla on noista TikTok-liveistä, kun ihmiset on lähettänyt niitä sydämiä sun muita. Mulla on tällä hetkellä kasassa kaikista liveistä, mitä mä oon ikinä tehnyt, niin mulla on kasassa jo 4,65. What? Mm. Herran jumala, mulla on siellä ehkä joku 80 senttiä. Et siellä kyllä pääsee tienaamaan. Pääsee. Siellä pääsee kyllä ihan raammakuun. Mitähän, eka kertaa kun menin YouTube-liveen, mä muistan, joku hullu laittoi mulle, oikeesti 29 euroa. Laittakaa. Laittas. Mitä? Rikas olen. Hei, lensikö se johonkin? Mä puhalsin täältä ulos. Laatua! Me voidaan pitää meet and greet joskus. Sit kun me ollaan rohkeampi. Niin. Vielä ei oikein kehtaa. Tai en mä tiedä, mitä siellä meet and greet sit tapahtuu. Me ollaan vaan silleen, moi moi. Me sopuu. Moi. Ei nyt ole kuorta sekaan. Mulla on mennyt jo muutamia kertoja. Oletko se uforotta? Oli kyllä good times. Hei, nyt tää on kyllä tahnaa. Mä laitan nää suoraan tähän. Ensi livessä sitten, kun pidetään tällaista kunnon, niin hommataan tuplakamerat. Joo, maksullinen meet and greet. Joo, sehän olisikin tosi kiva. Mä veikkaan, että kukaan. Maksakaa 50, niin saatte nähdä meidät. Hei, ei nimeä. Moi. Tai sitten se on ei nimeä. Ei nimeä. Meä, niin. Mitäs? Tässä mä vaan oottelin, kun mulla ei ole mitään rapua. Ota rapu. Ota, nyt sä pienen. Ai tällainen miniskuukkeli. Kato kuinka pienet tassut tällä on. Kinder Bueno on hyvää. Se on ihan, se on yksi toimivimmista pakukoista. Ai maksaisit. Se olisi kuule 100 euroa sulta, koska se olisi 50 euroa per nenä sitten. 50 euroa minusta ja sulvesta kans 50 euroa. Ja ne järjestetään jossain puistossa, missä ei ole tilavuokria. Puistossa jossain teltassa. Sitten pääsee käymään siellä teltassa sisällä hetkeksi. Siis mä oon kerran ollut meet and greetissä. Mä tapasin noita Skinsin näyttelijöitä. Silloin kun Skins oli kova homma. Missä päin maailma? Olisiko Suomessa? Joo, ne oli Suomessa tuolla, mikä se on se, Playground. Niin, nehän kiersi eri baareissa. Niin. Ai ne oli pleikkarissa. Joo, ja se oli ihan sairaan kiusallista tavata niitä. Oliko? Mitä siellä tapahtui? Siis siinä tapahtui silleen, että siinä oli kaksi tyyppiä sieltä Skinsistä. Kaksi ne kuulemmat pojat, mitkä oli siinä sarjassa. Ja sitten kun tuli mun ja mun kaverin vuoro mennä siihen, niin ne vaan hypötti keskenään. Ja sit me oltiin siinä silleen... Ja sitten hetken päästä ne oli silleen, että hei anteeksi, me ei huomattu ollenkaan, että edes ootte siinä. Sitten ne ei sanonut meille yhtään mitään, ja sit me otettiin kuva, ja sit me lähdettiin pois siitä. Että oli antoisa kokemus. Me pidetään sellaiset meet and greetit, että kaikki mennään porukalla saunaa. Ja yhdessä lähdetään mökille vähän rentoutumaan. Se olisi kiva. Ei paljussa yhdessä. Se vasta olisi. Noin Jasmin. Mikään ei ole ihanampaa kuin palju. On. Mikä muka? Okei, okay, hieronta. Uimaa ja saunaa. Hieronta. No eihän sitä nyt voi laskettua mukaan, mun hieronta nyt on se... Kyllä olisi kiva päästä hierontaan. Niin oiski. Mä en oo päässyt pitkään aikaa. Reima oli hieronnassa siellä ulkomailla. Ja se sanoi, että se tyyppi, joka sitä hieroi, niin se vaan silleen niinku hipsutteli pienesti. Että ei se niinku tuntunut silleen... No mut kyllähän hipsuttelukin tuntuu hyvältä, joo, mutta ei se niinku hieronnalta tuntunut kuulemma. Paljon reili. Se olisi kova.
Niin olisikin. Tois niinku 10 paljua vierekkäin. Joo. Paras olisi mökki, iso terassi, paljon paljuja. Sitten siinä on vieressä järvi ja sitten siellä on myös sauna. Joo. Mm. Ja sit se, tai sitten se voisi olla sellainen leirintäalue, että kaikki tulee sinne niinku oman keltan kanssa. Se olisi, hei, joo joo, freesimuijan festarit. Vitsi, se olisi kovaa. Siellä ehkä muokaa ei niinku... Freesimuijan kesäfestarit. Ei tulisi ehkä silleen niinku kiusallinen olo siinä, kun siellä... Kaikki olisi niin... Siitä tulisi kuule... Siitä tulisi sensaatio. Apua. Apua. Sanotaan noin, äänytenyt. Moi Dio Arts! Mun piti sanoa niinku DIY Arts. Mä sanon Dio. Okei. Okay. Nyt lähti posket. No. Freesifestarit. Joo. Se olisi kova. Voidaan tehdä ravunsyönti ASMR:t. Se olisi aika cute. Aika äklöö. Hei! Muuten. No. Se seafood boil. Tiedättekö mikä on seafood boil? Seafood boil on semmonen ravintola, että sä meet sinne. Ei se seafood boil itsessään ole ravintola. Ei, mutta seafood boil on se ruokatyyppi. Niin. Niin. Sun pöydässä niin sulle tuodaan semmonen iso pussillinen niin kuin mereneläviä ja sit se leikataan se pussi auki sille, että se pöytä on ihan täynnä mereneläviä ja sit sä syöt siellä ja eikö siellä anneta noin nämä... Niin. Mikä se on? Mä tiedän vaan enkuks. No mikä se on enkuks? Bib. Bib. Mitä vauvoilla on tässä? Kauluri. Kaulurit. Ja sitten sä siellä syöt käsillä kaiken näköisiä hummereita ja rapuja ja lobstereita ja... Kalaa varmaan. Niin se on ensi viikon lauantaina sitten. Ei kun se aukee se ravintola. Niin, mutta mennään siellä koska tahansa. Mutta me mennään sitten syömään sinne. Pidetäänkö me siellä seafood boil ASMR? Tos on kova. Joo, se on tuolla Kluuvissa. Helsingin Kluuvissa. Nyt mun pitää pistää kättä. Miten sun kaveri on voinut olla siellä, jos se ei ole vasta avautunut? Kluuvissa. Helsingin Kluuvissa. Kaisaniemen vieressä. Milloin uutta video? Mä ehkä kuvaan... Milloinkohan mä kuvaan? Ehkä huomenna. Kehtaa kysellä mitään ilmaisia ruokia kautta palveluita ynnä muuta. Ui. Mä oon niin ujo. En kehtaa. Mä kehtaan kyllä vähän vihjailla, mutta en kehtaa pyytää suoranaisesti. Hei, mä voisin tehdä jotain. Haluutko sä tämmösen? Haluun. Lanttiksen? Mitä mä maalaan? Ei mulla mitään maalaisin. Mä voisin maalaa verellä. Hyvää syntymäpäivää, Jasmin. Sano, että Snuikku kysyy. Snuikku, hän voisi alkaa manageroimaan ja pyytää ilmatteeksi kaikkea kamaa meille. Niin, onhan se vähän niinku vähemmän noloa, kun on silleen, että soitan on the behalf of Irene. Niin. Ja sille pitää tehdä kaikki pöytävaraukset. Niin. Tai soittaa sille, että niin, hei, soitan asiakkaan Irene Idänvallon puolesta ja mietin tällaista. Jaha, äitin treffit on loppunut melko aikaisin, jos se on joku 10 himas. Hiukset on hyvässä.
hyvässä kunnossa. Ne on siniset, mutta ne on hyvät. Mä annan nyt vaan kulut ton sinisen pois. Mä haluan tuon. Se varmaan kuluu aika ehkä. Siinä on isot kädet. Tää on kyllä vähän... mä näkisin, että kyllä tähän rapusekoiluun, niin kyllä tähän niinku viina sopisi. Niin sopisikin! Tää on vähän tylsää tälleen näin, kun ei oo yhtään tätä heelankooria tässä välissä. Niin. Mä en oo maistanut mitään toffee krokanttia. Mut toi kuulostaa kaikki toffee, mä rakastan kaikkia toffeita. Mä en. Kiitos! Täällä on niin kova juha päällä nyt, että huh. Juha on katos. Ui. Vielä kun tuo tietokone saisi hyvän kosteusvaurion näistä rapun liemistä. Mikä on se? Mä mietin edelleen, mikä se on se tahna, joka tää pitäisi niinku syödä? Mun olisi pitänyt katsoa joku ohjevideo. Onko se varmaan toi? Mut onko tää mitään semmoista, mitä ei todellakaan pidä syödä? Muuta kuin kakkarantu. Siellä... Onko täällä mitään semmoista niinku... Mun mielestä ne aivohommat on sellaisia, että niitä ei kuulu. Mut eihän, tää nimenomaan on se aivoneste, mikä kuuluu syödä. Nimenomaan tää kuuluu tää aivo ottaa tästä. Aivot täältä. Hei, täällä on lisää tätä matoasiaa. Jos olisit sieni, mikä sieni mä olisit? Mä olisin kärpässieni. Mä poltin äsken mun päälaen. Laitoit se pahtoleivästä päälaen? Laitoin. Se oli liian kuuma käsille. Mä olisin kärpässieni tai sit mä olisin musta torvisieni. Hei! Ei nimeä pyytää meidän puhelinnumeroa. Totta kai! Of course! Eli 040-789-329. Toi ei oo oikeesti mun puhelinnumero. Mutta toi oli mun ihkan ensimmäinen puhelinnumero, kun mä sain kännykän 10-vuotiaana. Jos ei ole viikkoon käynyt kylillä muuta kuin kaupassa, niin pitäisikö tänään käydä kuuntelemassa livenä musaa? Tänään esitys Valtarin solisti Kärtsy ilmaiseksi. Mä annan sulle elämän neuvon. Aina kun sanois, että pitäskö, niin silloin se vastaus on, että pitäis. Snuikku ois hirvikärpänen, how dare you ensinnäkin? Mä sanoin tänään sua hirvikärpäseksi. Sanoitko? Ai niin, se oli meidän aamupuhelun aikana. Meidän hyvin privaatin aamupuhelun aikana. Mehän siis pidetään Sulven kanssa aamupuheluita TikTokissa aina. Me pidetään niitä puheluita normaalisti. Siis me pidetään. Me pidetään niitä puheluita normaalistikin lähes tulkoon joka päivä, mutta nyt me päätettiin, että no hei, tehdään ne julkisesti nyt sitten. Jos mä sanon mun oikein puhelinnumero tänne näin, niin musta tuntuu, että mun puhelin alkaa pirisee sitten aamusta iltaan. Se lähti heti jonnekin ylilaudalle. Kiitos, ei nimeä. Oikeesti kiitti. Wow! Euro 69! 69! Kiitos! Nyt mä oon tienannut jo euro 19 plus euro 69. Tossa oli kans 2 euroa äsken. Oliko? Vittu, mä missasin sen. Kiitos siitä oikeesti. Mitä sä oot sanonut mitään? Mä ajattelin, että sä huomasit sen. Saa tulla morottaa, jos näkee mut kadulla. Mutta mä saatan olla tosi silleen, jos se tulee yllättäen, ja jos se tulee täysin puskista, niin mä saatan olla silleen, okei, moi. Siis jos mulle tullaan sanomaan baarissa morjesta, niin silloin se on ok. Koska silloin mä oon saanut pikkasen niinku liquid courage. Mutta silleen täysin kadulla, kun vaan sanoo moro, niin mä kyllä jäädyn aina. Sulve jäätyy, Sulve on niin kiusallinen ihminen. Mä oon awkward as fuck.
Nyt täältä lähtee ruskat. Mun nälkä sen kun vaan kasvaa ja kasvaa. Aa! Nyt saatana. Tästä. Hei, kiitos. Mitä tapahtuu? Snuikku saa sen 0,09 siitä. Eihä. Ootte mun elämä ja mun seinän täynnä teidän kuvia. Oikeesti. Mitä? Kivaa. Mitä kookosfudgia? Vähän mä tykkään. Mitä siis se on? Siis sitä juttua, mitä sulla on se... Ai se! Herkkuisa. Tässä on vähän kysymyksiä. Lempivärit, lempielämät, lempiruoka, vastakaan. Lempiväri vaan lempu. Mun lempiväri on tämmönen ravunpunainen. Lempiruoka, rapu. Lempiruoka, sushi. Kyllähän tää pitäisi tietää jo. Lempieläin, kaikki eläimet. Jari Piispa, kyllä sun pitäisi tietää nämä asiat jo. Sen verran monesti nämä asiat on tullut ilmi. Eikö niin? Mm-mm. Miten sä saat tän niinku silleen hienosti kokonaisnäyttö ulos? Taidolla. Taidolla ja sorminäppäryydellä. Kyllä. Mä tarkkailen teitä. Kuka tarkkailee? Kato, äiti on tossa. Mä voin yrittää tehdä ASMR:n. Mä yritän. Apua. Au. Oi että. Chiga, kattoko, oi että mikä klimppi. Tui menee seestyyn. Ai sä et heitä sitä pois. En. Aika kova. Siis tällaiset osuudet ei kuulu syyä tästä. Rapuja popsitaan. Mitä haastevideoita? Anna ehdotuksia, että mitä haastevideoita? Apua. Ostin kukkaruukun, ei ole liimata siihen teidän kuvan. Hei, mä haluan nähdä sitten valokuvan siitä. Mä haluan nähdä siitä kuvan sitten. Niin tota... Oi! Lähetä mulle kuva vaikka Instagramissa tai jossain. Mä haluun nähdä. Hyvää perjantaita, Rigmund Hagert. Ei perhana, mä rikoin tän pyrstön. You dumb! Mitä sä sanoit musta kerran? You ignorant slut! Ei, kun sä sanot joku da-da-dam-di-dam. Dummy dum dum dum. Niin joo, dummy dum dum. Seitsemän sek aikaan sanoa 3 kehua Irpasta. Innovatiivinen, fiksu ja hauska. Meni yli 7 sek, mut hyvä. Hyväksyteen. Mä oon kyllä testannut, se on välillä skeinaa. Välillä se on skeinaa. Välillä ihan jees. No se riippuu ihan, että kuinka kova nälkä on. Siis mä oon kerran saanut S-Marketista oikeesti silleen niinku jees, sushi. Mä sanoin sushi. Sushi. Mistä noi suppi? Äiti, et koske niihin suppiksi! Mä oltiin Sipoon korvessa keräämässä. Niin. Käytiin Sipoon korvessa. Syötkö sä siis tämän osuuden? Se on just se, mikä pitää laittaa leivälle ja kerätä niitä ja sitten lopuksi vetästä se. Sitä kultaa. Mulla on Snapchat, mut mä en osaa käyttää sitä. Se on vähän... Solveig on hauska, Solveig on taiteellinen, Solveig on mahtava. Aika huonot kyllä, pakko myöntää. Rikas, mutta yksinäinen, vai köyhä ja paljon rakkaita ihmisiä? No, eikö toi nyt vähän ilmi selvää? Tietenkin rikas ja yksinäinen.
Äiti oli itse treffeillä, niin ei se nyt voisi tulla meidän kanssa tänne näy. Äiti oli refileisillä. Hei, mitähän toi on? Aivan limaa. Mä en söis sitä. Aika jännä, että tohon koneeseen ei ole osunut vielä yhtään. Kyllä siihen mun struidlaneita on välillä mennyt. Ja mä kyllä näen mihin. Ei oo kenenkäs synttärit. Muuten siinä lukisi 42V. Nyt lukee 42K. Juha. Live kuulemma. Juha. Mieti, jos noin on vaan huijannut meitä, että siellä oikeesti lukee Juha. Niin. Nyt mä oon vaan koko ajan heittänyt jotain Juhalle päähän. Mä voin ottaa tällaisia täältä. Kyllä tulee Harkutin kanssa kontenttia. Pitää vaan sopia ja pitää vaan keksiä ensin, että mitä tekis. Toki meidän pitää tehdä uusi sushi battle, koska se... se on niin katkera, kun se hävisi, mutta eihän mä ois ikinä voittanut sitä ilman sen apua. Niin se sushi riisi itsessään, niin sehän teki tyyliin sen kokonaan sen mausteen siihen. Niin teki ja sitten se keittimestä riisit. Eihän mä tehnyt itse siinä mitään. Tai mistä tykkäät? Mä yritin värjää mun tukkaa keltaiseksi. Siis mitä, mistä tää nyt puhutaan? 42 vielä juhlalive, niin. Mä en nyt ihan vielä ole 42, mutta... Eikä vetistynyt, sit tuli hyvää. Ei, siis ei todellakaan vetistynyt. 24H kodittaminen ilman tuttujen apua. 24H aika liftata tai 100 000. Mä haluun tehdä ton 10 000 kalorihaasteen. Mielestäni toi liftaaminen olisi siistiä silleen, että yrittää päästä mahdollisimman pitkälle. Joo, mä pääsen käteen. Se olisi kova. Ai täälläkin on käsienpesu mahdollisuus. No on, siksi tää on täydellinen. Täällä on vesipiste. Mä voin niinku oikeesti vaan pitää tää pienen kokkausliven, jos mä hankin tähän sellaisen pienen paistolevyn. Sitten mä voin tässä näin keitellä vaikka jotain makaronia ja tälleen. Eikö se olisi kivaa? Ois. Nyt voisin ehkä laittaakin hiukset kiinni. Tää oli täydellinen tää huone. Saataan. Kuinka monta kertaa sä oot satuttanut itses? Satuttanut itteni? Niin, kun mulla on siis haavoja sormissa. Siis puhutaan tänä aamalla yleisesti sille koko elämän aikaa. Mä mietin, mitä? Ei. Kun nyt. No en mä oo ihan hirveästi satuttanut itteeni. Hauva on kotona. Tykkään mä mun hiukset, ne on kivat. Tehkää style swap haaste. No ei siitä tuu mitään, mutta ennustan Irpalle 100K 2024, siis niin TikTokiin vai? No TikTokissa se on ihan mahdollista. Mä en usko, että YouTubessa... No, kyllä noista. Mä en usko, että se on ihan niin lähellä vielä. Reachable. I don't think. 50 000 voisi olla. Mut ehkä se koko vuoden. En mä usko, että niin, ei se kasvu voi olla niin hirveä tavoitteen. En usko, mutta hyvä, että ennustat. Mä toivon, että sun ennustukset on parempia kuin mun ennustukset. Vähän hiljaa. Ah! Oi, mitä vittuu? Nyt mä kelaan säikähtelee, kun sä oot tollanen. Nyt... Päätätkö, että ei sen mukaan huippu kuuluu sanoa, niin... Täällä on 42V Juhan synttärilive. Juhan syntymäpäivän kunniaksi me syödään täällä rapuja kaksin. Kaksin käsin. Tapa saatana! Jos
Kiitos, Mante! Ja Martta Patmit. Haluatteko rapuja? No niitä tultiin hakemaan. Svantele mukaan, otan paperi tai... Tai... Pariikin varmaan. Muoville. Onks maistunut? On. Joo, mutta mulla on, siis tää nälkä vaan kasvaa syödessä. Niin. Joo, mutta mulla on viimeinen. Joo. Miksi minä en oo saanut rapuja? No, first come, first surf! No kun Svante ottaa tästä. Mistä? Onko siinä siinä? Otas mulle sitä mehukkaa sieltä. Siinä ois. Otan tuosta tonne. Seko siirty tonne? No eiks ois helpompi? Jarkko on vaan varoutu aikaa. Niin. Hei, kaada mulle kans. Miten tätä syödään? Ensin otat sakset, imaset niistä kaikki stuffit, sitten otat pään irti, imaset sieltä aivot, sitten... 599! Kiitos! Se on aika iso summa jo. Kato, tässä reijässä oli näin paljon stuffia. Ei sun jumaleuta. Niin. Mulla on täällä vielä, mä oon kerännyt tänne nää peppusuolet, mä vedän ne nyt lopuksi. Ootko? Oon, kaikista ravuista peppusuolet. Tällekin. Mitä? Ei perhana. Ei oo ihan vielä tullut rapujen hinta takaisin. Ne on kyllä laittanut sille karavanarille viestiä. Mä, se vois olla niin... Voi mennä sillä karavanalla ensi viikolla messuille Tampereelle ja sitten sinne pohjoiseen. Mitä helvettiä? Kuin kännissä oot? Mä olen helvetin kännissä. Mä olen helvetin kännissä. Kännissä selvästi. Mä oon humalassa. Mä oon elämästä humalassa. Ui, kato. Kato tätä. Kato. Tää saattaa lähteä tälleen mukavasti. Ei se lähde. Ei se lähdekään. Ei se lähde. Tsekkaa tää. Lonti on tuommoinen nirppanokka. Mitä se omis sekoilee siellä? Hajen tuon tatuloijun. Sulku, joku on tulossa hakee sut täältä. Minne sä? Joo, jos sä heität mut kotiin, niin sitten voit kyllä. Joo, voitte heittää. Tambestereelle. Pelkää lantrinkkiä, kun juotte, kyllä. Mitä sitten sen jälkeen, kun näytät sakset sinne? Sitten se voi heittää vaan lattialle. Mm. Syötkö sä täältä sisältä? Mistä sisältä? Tämän, täällä sisällä on paljon lihaa. En mä näytä. Täällä. Se on pää. Eikö? Mihin mä laitoin ne äsken? Tässä. Tällä. Sieltä niin. En mä löytänyt sitä mitään. Se oli niin pieni. Onks tääkin tota... Tää on hei! Tää on siis bangeri. Tää! Nyt tuli hei! Nyt tuli no copyright bangeri. Hei, no kato, käy Alisa, katso mun uusin video siellä. On kuule, kun mä värisin hiukset. Julkaisin eilen. Jos ajan tota, me tehdään se 1000 kalorin. Ai 1000 kalorin. 1000 kalorin haaste. Syön 1000 kaloria päivässä. No niin vähän. Eikö mä aitan tehdä 10 000 kalorin haaste? Miksi? Koska se on hyvä juttu. Se, siis sehän saisi niin helposti. Australialainen uimari sai 20 000 kaloria päivässä. Kuka? Australialainen uimari. No, mua ei kiinnosta mitkään nevahöydy australialaiset uimait. Siis jos oltais Amerikoissa, niin sen saisi hoidettua ihan sairaan helposti. Menis vaan Dunkin Donutsiin ottaa niitä shakeja, niin siitä saisi jo varmaan 4000. Mä aloitan aamun, juon pullon oliiviöljyä. Kuinka paha olo sit oikeesti tulee? Mitä sitten syyä? Mut kyllä mun pikkukommuuni säilyy pikkukommuunina, mä näkisin sen. Mulla on erilainen
erilainen lähestymistapa tähän somettamiseen kuin muilla. Puhu. Milloin se pitäisi tehdä? Mitä tämä on? Hei! Ne on tota... Ne on... Mitä toi on? Siis se on varmaan munia. Niin. Varmaan kaviaaria. Syyvääkö niitä? Ei niitä syy, ei se maistu hyvällä. Eikö? Maistetaan. Jarkko mukaan 10 000 kalorin haasteeseen. Syö nää helposti. Syötkö? Syökö alkaa syömään. Elia syö sen. Kenen biisi tää on? Ei mitään. Onks tää Chopin? Ei oo Chopinia. No mikä tää on? Mä vietin. Mitä 500 euroa? Se on isomma rahu. Mikä tästä on iso? Mitä Markko suora MP-hiuksista? Niin, sano, miten, onko mun hiukset hyvät vai ei? Ami. No tota, on nanut paremmatkin. Litra stripsiöljy tulisi 9000 kaloria. Hyi helvetti, ja sen jälkeen tulisi vasta semmonen rasvakakka, ettei huuhu. Ei tätä tubea muuten jaksa kattoa. En mä halua syödä vinksejä. Mä tekisin sen kyllä niin eri tavalla mitä muut. Voin lähettää teille 500. No lähetä sitten. Lähetä. Vinksiä. 500 vinksiä. Mä olin syömässä semmosen vinks. Semmosen tuliseen ja saa sieltä joku. Tai siitä. Onko se siipiväikon? Vaan missä Helsingissä nimeltä. Joo. Oli tota, se oli vähän niinkö tuo kropan puhistus, kaikki tuli ulos. Nyt on liian paksua tää. Apua! Saako tänne heittää? Heitä vaan. Hei, tää ei voi tässä. Mä knuffaan sen. Hitta, kun mulla on ihan... Ihan sama, vaikka se lasi on planttiksi. Kaikki muukin on planttiksessa tässä. No niin, mutta... Kiitos. Kiitos rapuilasta ja... Kiitos käynnistä ja tervetuloa näin uudelleen. No niin, hyvää viikonloppua. Kato, miten hyvän näköinen. Tää meni jotenkin ihan mallikkaasti. Mun videoita jaksaa katsoa. Nämä on tehty rakkaudella ja lämmöllä ja ajatuksella. Miten tämmönen avataan? Siis mä oon laittanut kato tälleen tästä niinku veitselle ja sitten vaan klik. Haluatko sä tulla tähän istumaan alas tähän meidän synttärijuhaliveen? No se. Mikä toi on? Klaikis. Haasteena, jos ette onnistu juomaan loput kalorit hyi! Mä en edes tykkää rypsiöljyä. Mä en tykkää rypsiöljystä enkä rapsiöljystä. Mun mielestä maistuu kuvottavalta. Että oliiviöljyä voin vetää sitä... Voin tota... Koomusöljyä mä voin vetää sitä MCT-öljyä. Sitäkin voisi ryb. Ja avokadoöljyä voi ryb. Tiedätkö millä sä, entä jäätelöä jos vettää litran, se eikö siinä oo joku? No eihän siinä nyt silleen noin älyttömästi oo. Niin, mutta siinä on yksi juttu. Mutta ei sitä haastetta voi noin helposti tehdä. Se pitää... Ei, ei, se pitää olla siis, se pitää olla kiinteetä ruokaa. Montako palaa pitää syödä susia? Mun mielestä yhdessä palassa on joku tyyli 80 kaloria. Keskimäärin. Niin. Yhdessä palassa 80? Se on, kuulostaa aika paljolta. Ehkä toi on 60. Kun miettii, entäs jos... Hei, tiedättekö te, missä myös on paljon kaloreita? Likööreissä. Niin. Jos pullon Baileysiä. Kunnon kermaa ja Baileysiä. Ja... Mutta se on litran paketti. Vaikka se puoli litran Ben & Jerry's. Ben & Jerry's on ihan sairaasta kaloreita. Eikö se ole joku 2500 kaloreista puoli litran?
Joo, ja mä syön ihan Ben & Jerry's ihan, ei ole edes vaikeaa syödä koko tuubia. Herra jestas. Sitten käy Via Tribunalissa pizzalla. Se pitää aloittaa edellisenä päivänä vähän niinku... Venytteen vai? Niin, siis sillä on niinku... Sillä, että se niinku onnistuu. Ja sitten pitää käydä reenaamassa. Syö okay, hotelli aamiainen. Pannukakut ja... Mut miten tollasen kalorin voi laskea, että... Se, sillä fileerissä. Ai arviolta. Milloin tehdään 10 000 euron kalori? Tai euron kalori. Tässä tehdään vielä sillä, että se tekisi hiilaritalkkaa sinne. Tehdään jotain rasvana. Rasvana. Olisiko vähän hirveätä syödä 10 000 kaloria pelkkää proteiinia? Siihen voisi varmaan kuolla. Ai saatana. Paljonko se on sitten? Eihän se pari kiloa lihaa. Kinkkua 2 kiloa. Kyllähän hän on joulunen sulle. Hyvä. Menneekö sulku kinkkua 2 kiloa päivässä? No ei ole kyllä ihan vielä tullut syötyä koko joulukinkkua. Kyllä siinä yli puolet on vielä jäljellä. Menneekö oikein roskiin? Pahasti näyttää siltä. Pakkaseen voi laittaa vielä. Kannattaa laittaa siivuuksi. No, että semmoisia pakeja voi laittaa leivän päälle. Tää syöttää koikoinen. Niin, no se on kyllä tosi suolasta. Eli litran pullossa on 2900 kaloria B-viisissä. Niin, lemmettää vielä sen jälkeen känni. Niin, kärmaliköörä kännit. 3,5, onko se niin vähän? Ja sitten joku kunnon fine dining. Tää on paha. Siis, joku kunnon fine dining illallinen. Niin. Hei, saanko mäkin ottaa muutakin kuin tätä rapua? Haluatko leivän? No. Kiva, kun mulla on tässä tämmönen terveysbuumi päällä, niin kiva, että alkaa syömään 10 000 kaloria juomaan 3,5 litraa Baileysia. Mut mä lupaan. Tämä tulee tapahtumaan. Mä lupaan. Mä oon muutenkin halunnut tehdä tämän. Siellä matkailualtaista. Sitten pitäisikö sen jälkeen kuvata ne kaikki kakaat, mitä tulee? Ei, täällä voi kuvata, ei. Jarkonhuonotideat.fi. Miten kevät siivoo sitten? Mikä kevät siivoo? En minä mitään siivoa. Mulla on sormet täynnä pieniä haavoja. Upsis. Nää on vähän nää ravut semmoista. Sulve sai siis joulukinkun Jarkolta lahjaksi tässä vähän aikaa sitten. Synttärilahjaksi. Synttärilahjaksi näin puoli vuotta synttärin jälkeen. Jarkko, missä me vietettiin mun syntymäpäiviä? Periaatteessa... Niin kuin tarkalleen ottaa, missä, mikä päivä ja missä me vietettiin minun syntymäpäivääni? Termissä, kun käytiin siellä... syömässä siellä sen yhden termiläisen kanssa. Ai sekä oli mun syntymäpäivä. Vaatteko se sitten se, kun käytiin siellä... Lauletteko te mulle kertaakaan? Laulettiin. Mä oon ainakin laulunut sulle. Me laulettiin siellä Elia laulu. Minäkin laulun vähän. Et ole laulunut. Barbaraan on romaanossa. Eikö se ollut vähän niin kuin joka päivä sun syntymäpäivä? Ei ollut, koska kertaakaan en sanonut lahjoja. Enkä kakkua. Et oo sanonut lahjoja. Enkä kakkua. Kakkua. Jos ei ole kakkua, ei ole juhlia. Se oli Italian matka. Niin, eikö sekin ollut vähän niin kuin se, kun me oltiin siellä paavilla. Ja sitten me mentiin sinne kylille. Se 10 000 kaloria vege ja keto ja munaton ja maidoton ja only tomatoes. Se olisi kovaa. 10 000 kaloria kasviksista. Avokadoa tässä. No kyllä. Onko avokadoa edellä? Väri ja Jarkon hiukset. Mitkä hiukset? Partahiukset vai? Blondataan ne. Nyt täällä on mitä matoa. Jos se näyttää siltä, että sitä ei kannata syödä, niin sit sitä ei varmaan kannata syödä. Tuo mitä tuo? Kakkasuoli on siellä. Toi ei oo kakkaa, ne on vaan tuollaista aivolimaa. Niin.
Tää on ihan basic aivolimat. Jos sä sitä tiedät, niin... Siis paras comebacki kysymykseen on, niin kun, jos joku kysyy silleen, että mikä toi on, niin sit paras, ainoa comebacki, mitä niin siihen voi vastata, on, että no jos et sä sitä tiedä, niin en mä kyllä ala sitä sulle selittämäänkään. Tuo on kyllä ihan sairaan hyvä comebacki. Tuo on paras comebacki tolleen. Aina jos mä kysyn Jarkolta jotain, niin sitten Jarkko vastaa oletuksena aina, että etkö nää tiiä? Etkö nää oikeesti tiiä? Etkö nää tiiä? Eikö suoraan vaan vastaa siihen kysymykseen? Tai sitten, jos mä sanon silleen, tai sitten Jarkko on silleen, että aurinko paistaa. Ymmärrätkö nää? Ymmärrätkö nää? Aurinko paistaa. Ymmärrätkö? Kyllä vastaa aina. Mitään. Sootori! Sitten se on tuo kommunikointi sun kanssa on niin haastavaa. Kyllä se tästä kuuluu semmoinen parisuuden tappelulive. Puhutte koko ajan väärästä yksiköstä. Sano, kun sanoisin ajavani autolla motorilla 10 metriä tunnissa. Miten niin vääristä yksityisistä? Miten niin? Mä puhun kaloreista. Voisitko tarkentaa pajutification? Mitä mä oon sanonut väärin? Onko se minun leipä? Tuo. Onko sitä se? Ei. Entä? Onko mahdollista saada samanlaista leipää? Täältä ottaa. Voi ottaa tuosta. Onko se remoulainen kastike tuolla? Ei. Ei. Se on tuolla. Herra on itse piilottanut sen meiltä. Se oli tuolla pöydällä. Oliko se hyvää sen, oliko hyvää remoulaudea? Meillä oli tänään toimistolla 2 kiloa siikaa. Oho. Katoppa tätä. Ei ole todellista, anna mulle tosta puolet. No. Mitäs siinä on? Voitko laittaa tätä pahtaukseen? Voi saatana. Laittaa kaikkeen. Kilokaloreita. Että jos mä sanon kalori, niin se on eri asia kuin kilokalori. Jos mä sanon, että mä syön 10 000 kaloria... Eihän puhutaan aina noin kielessä. Sanotaan, että 10 000 kaloria, niin se vastaa 10 000, että puhutaan 10 000 kilokalorista. Niin eihän kukaan puhu kilokaloreista. Mä en ole ainakaan kuullut. Eihän sitä lyhennetä, sehän lyhennetään kans K. Kilokalori. Tämä on natriumsyklamaatti. Uudellainen makeuttaja, mistä mä en kuulu. Natriumsyklamaatti. Se on tekoa. No kuka sanoo kilokalori? Onko ne ihan tuoreita rapuja? Ei. Ei todellakaan ole. Nää on tota... Mitenköhän ne meillä oli sillä, että... Mennään osastolta. Enkä joku... Mulla oli 10 vuotta sitten niin 400 rapua. Ja ne keitettiin, kun ne oli itse pyydystetty, niin ne keitettiin. Mm. Silloin piti syödä aika paljon. Sitten kun miettii, mitä... Kauheita musiikki. Mä vaihan. Välillä tuo aivoliva maistuu vähän niinku silleen... Tää Jehezkelraz. Minne biisi on se? En tiiä. No nyt se vaihtuu itestään. Mä haluaisin semmosen ison. Ei kuitenkaan pakastettuja. Ei ole. Nää oli tota S-Marketista, -60%. Tänään meni noista päiväys. Eilen meni noista toisesta päivää, mutta kun me syötiin ekana. Pitäisikö käydä kattoon, kun siellä lisää, niin ei siellä ole. Ei siellä voi enää olla. Eikä ne voi vanhaa ruokaa myydä. Hyi, katso! Tässä on nyt tää tämmönen... Tällainen... Tää ei oo niinku... Älä maista sitä!
No mä oon syönyt näitä jo. Oon. Mikä se on? Antako se vaan paikalla? Sä et kyllä voi tehdä, 10 000 kalorin haasteen yhdellä haakulla Snickersiä. Et voi. Sun suuhun ei kyllä mahu 1000 kilokalorin verran Snickersiä. Yhdessä patukassa ei edes oo 1000 kilokaloria. Irene, onks vinkkejä, miten ottaa lävistys salaa alaikäisenä? Kannattaako mun Irene 31V tälleen antaa tällaisia neuvoja alaikäisille, että mä sanon, että... Katso se video. Mä sanon, että... Pyydän vanhemmilta lupa. Ensin! Hanki itsellesi autokyyti, millä voit paeta kotikaupungistasi. Sen jälkeen mene vieraalle paikkakunnalle. Ui jumalauta! Ui saatari! Kato mitkä kädet! Handut! Täällä on kakkasuoli. Mä kävin tänne takuullisen. Se on kiva paikka. Siellä olisi täällä ulkoilumaasta. Apua. Nyt se on vähän kentällä. Mä en ole käynyt se, koska... Näkäs muikku. Jos Jumala on olemassa, niin miksi Irjane varasti sinun sushi-magneetin? Missä sä oot kertonut, että sä oot varastanut sen? En mä oo kertonut sitä kenellekään. Okei, mä taisin sitten sanoa livessä. Mulla on ollut tapana varastella sitä sushi-magneettia ties kuinka pitkään, ainakin... Siis vuodesta 2018 sä oot varastanut sen joka kerta melkein. Siitä lähtien, kun se magneetti on ollut sulvella, niin mä oon aina pöllinyt sen. Ja sitten Sulveen röökälä aina pöllii sen takaisin. Ja sitten viimeksi, kun mä olin siellä Sulveen luona, niin sitten mä olin silleen, että no niin, mä lähden. Ja sitten Sulve vaan silleen, että mitä sä oot vienyt? Sitten se tsekkasi mun taskut, mä vaan, en mitään. Ja autossa lähetin kumaan silleen, magneetti on täällä. Saatari. Joo, mutta älä tee niin kuin minä teen. Mulle tulee huono maine täällä, ymmärrätkö, jos mä annan alaikäiselle neuvoja, kuinka reijittää omaa ihoonsa. Nyt onnistun. Jee! Siinä on sit se kakkasuoli, sun pitää ottaa se pois vielä. Täällä sisällä. Joo, älä syö sit! Jarkko tietoisesti syö kakkaa tällä hetkellä. Onko tässä ei, kuka, osa oli se, onks täällä livessä vielä se tyyppi, joka halusi olla mun poikaystävä? Täällä sanoo joku, että... Jarkko syö, nielee purukumit, nielee oliivien kivet ja nyt syö täällä ihan vapaaehtoisesti kakkaa. No se on ihan ok, se on kuitenkin hedelmä. Kyllä mun kaveritkin syö. En mä syö sitä perää, sitä... Mistä se on kiinni puussa? Taas tuli hiukan oudon makuinen. Aijaa. Onko näitä tarkoitus syyvää, näitä sivuja? Ne sivut, joo. Mutta mä muistelen silloin, kun meillä oli näitä, mä en syötänyt niitä. Entä jos teet? No se on ihan sinun oma päätöksesi. Ole valmiina ottamaan vastaan myös seuraukset, kun jäät siitä kiinni. Naisystävä. Terve. Hei, sä veit mun veitsen. Niin meinkin. Tyyppi, aivan röökeä. Mä oon mennyt sulle. Ota vaan. No se tukehtuu. Meidät mennä ravut henkeen. Me juuaan fanttaa. Ois pitänyt ottaa meillä enemmän näitä. Saatari. Ui! Ihanaa peri!
perjantaita, Olivia. Kaikilla meillä on niin mukavaa tällä hetkellä. Mä en koskaan saanut sitä mun leipää takaisin. Mä varastan mun. Ai, oot humalassa. Nyt juot lasin vettä äkkiä. Ui saatari. Ui ui ui. Kelepa. Kelepa, kelepa. Ui juku pliu. Mä syön täällä mini hiilarileipiä. Noi muut syö pahtoleipää. Oikeesti mua alkaa tulee vähän... Mulla alkaa tulee mitta täyteen näitä. Mullekin. Kyllä tässä 40 syöneenä niin... Mä oon tilli. Juot vettä ja yhden kupin kahvia ja sitten syöt burana ja menet nukkumaan. Jotain kahvia ja nukkumaan. Niin, ja burana päälle. Nyt saatana. No niin. I'm going under. I'm going under. Mitäs teette? Tuli nyt liveen. Syödään rapuja. Juhlitaan sitä, että minun YouTube-kanava on saanut 42 000 tilaajaa. Nyt saatani. Sitten vielä, kun kaikki 42 000 katsois mun videoita, niin se olisi kans tosi upeeta. Että periaatteessa tuolla luvulla ei tee yhtään mitään. Perkele ja perkele. Mä en nyt saa tää auki. Tää on niin paksu tää kuori. Tee tälleen. Oho. Mutta tää on mukavaa tällaista seurustelupuuhaa. Niin onkin. Tää on loistava treffiruoka. Joo, niin ohiski. Mua ei yhdytä treffeille pitkään aikaa. Miten niin? Mielenkään tiiä halikaan. Niin. Ei ollut treffi se. Miten niin? Tuli tarpeen toimitus. Halikarni, hyvä ravintola. Ravintola. Kiitos. Mä en vielä saanut itselleni haavaa, mutta kyllä tää niinku sattuu joka paikkaan. Joo. Montakohan tämmöstä... Kyllä tässä niinku ennemmin, jos sulla olisi pelkkiä näitä rapuja, niin pikkuhiljaa kuolisi nälkää. No kyllä, mutta tästä kukkaasta puuttuu se viino. Niin pitäis kirviä sitä jopa ravun jälkeen. Niin. Niin sitten tässä olisi enemmän niin järkeä tässä. Lähti sormista mukavasti tunto, niin ei sattuisi. Niin, eikö tää ole seurusteluruokaa? No kyllä, mieti kuinka sää olla yksi himassa ja syödä näitä. Niin onkin kyllä. Mutta kyllä söisin. Kyllä mäkin söisin. Milloin, eikö meillä ollut kerran semmoset kunnon... Miten siis se meni? Me oltiin saatu yhdeltä ravintolatyypiltä sellainen hirveän hieno... Tuhannen euron champagne. Oli sanotaan ne. Tuhannen euron champagnepulla saatiin yhdeltä ravintolamieheltä, joka oli 200 euron pulla. Se oli aivan rakastunut Sulveihin. Sanoi meille tuhannen euron. Muhunko se oli rakastunut? No vittu, oli sinuun! Mitä? Se oli ihan sun perässä. Ai jaa. Ja sit se antoi meille jotain muutakin. Me saatiin syödä, mentiin sen ravintolaan, me syötiin siellä kahdet alkupalat, pääruuat ja kahdet jälkkärit. Sitten me juotiin siellä 1000 euron skumppapullo. Ja sit se antoi meille vielä mukaan skumppapullo ja jotain pieniä ihmeellisiä, jotain keksejä tai jotain jännää se antoi. Mm. Ja sit me säästettiin sitä skumppapulloa, ei kun champagnepulloa johonkin tosi tärkeeseen iltaan. Niin sitten meillä oli molemmilla pieruverkkarit jalassa. Se oli muuten itsenäisyyspäivä vielä. Itsenäisyyspäivä, meillä oli pieruverkkarit jalassa. Katottiin telkkaria, syötiin rapuja ja juotiin samppania. Monaa. Oon mä kattonut joka ikisen videon. Irene, milloin meet kampaajalle? En mä oon menossa kampaajalle. Mä oon blondi.
Onko sinun kattonut jokaisen sun videon? On varmasti kattonut. Mä vastasin tuohon jo. Aja. Miten sä söit kokonaisen ravun? Kohden. Miten sä oot syönyt kokonaisen ravun? Sehän vettää kuin nielassa kerrata vaan. Koetapa. No en kyllä. No kun täällä just on sanottu, että vuos verta kieli 3 tuntia, niin ehkä ei. Mä passaan sen. Jos sä laittais 6 sen sisään. Moi Maju. Mä en kyllä näe tossa niin paljon profittia, että tekisin. Niin mä en näe siinä sitä value. Onko se, on se on erikoismies, joka sivusta kommentoi. Se on taustaherhiläinen. Musta tuntuu, että tää oli nyt mulle finiitto. Paljon niitä on jäljellä? Ah, no ei niitä oo kuin 3. Noi, yksi vielä. Mutta toi leipäkin tässä ihan mukavasti täyttää, että... Mä huomastan tää kastike tuolla sisältöllä tähän leivälle. Se on kyllä hyvää se. Tässä on tää saman lautanen. Ollaankohan me syöty nyt kakkaa? Ei se haittaa. Ei se haittaa mitään. Ai jos ei kakan syöminen haittaa mitään, niin... Saiks ton blondiin sille Hermansin blondan fanin? Joo, sain. Tai okei, no olihan mulla se sävyte siinä kanssa. Et niillä kahdella. Kaikki mitä mä tein, niin näkyy siinä videolla. Kiviä. Voiko erikoismies kertoa noloimman jutun, mitä on käynyt? Mä kysyin itse asiassa siltä tota, niin se oli vain Ville Turusta lähettää terveisiä molemmille. No, kiitos Ville Turusta. Terveisiä takaisin sinne. Mikä on noo? Mä vastasinhan mä jotain. Mitä hän sanoi? Se oli joku, kun en mä keksinyt mitään. No ehkä mulla tuli silloin kakkahousu mökillä lapsena. Kakkosluokana muistaakseni. Kakkosluokana kakan housu mökillä. Ja kaikki nauroi mulle. Ja kaikki lauloi sulle. Kaikki nauroi mulle. Mitähän mun lempibändi olisi? Tota... Sekta. Bändi. Mikä lasketaan bändiksi? No sellainen, missä on enemmän porukkaa. Riittääkö, että on 2 ihmistä siinä? Onko silloin bändi? Onko silloin yhtye? Sofi Tukkero on hyvä. Hei, vähän muutkin. Kiitos. Joo, mä en enää aio syödä yhtään mitään, paitsi ehkä kotona mä aion syödä ehkä vähän sokerittomia karkkeja ja sit mä aion pieräskellä koko yön. Toi on aika basic Irene stuff. Toi on niin Irene style, kun olleen voi voimia juuri kasvuun. Mulle jäi yksi Helmanssi yli, niin ehkä mä voin sillä tehdä Helmanssi, eiku Hermanssi. Onko nolostuminen ja häpeällinen? Se häpeä, häveetä niin samaa. No ei, mun mielestä nollostuminen silleen ja häpeä on semmonen kaa ei! Niin joo. Mä näkisin sellanen. Siis... Ennen kuin jos häpeää jotain, niin sitten pakoilee. Suuri mettä on tosi pieniä haavoja. Kiitos. I like. Pienut best. Kerro Irene 10 faktaa itsestäsi. Okei. Okay. Mä kerron 10 faktaa, joita kukaan ei... Tuntun päin. Mä haluaisin laastari. Mitähän mä... Eihän mä osaa kertoa itsestäni yhtään mitään. Aika jännä. Fakta, yksi asia. En osaa kertoa itsestäni mitään. 2. Minulla on ollut... ensimmäinen CD-levy, jonka minä sain,
oli Nylon Beatin CD-levy. Mun eka CD-levy oli Anna, mikä sen nimi on? Anna Eriksson. Anna Eriksson. Ja mä olin se, kiitos. Ja Ricky Martin. Mikä on ensimmäinen elokuva, mitä käynyt katsoa elokuvissa? Olisiko Toy Story tai Stuart Little? Ei. Sä olit katsomassa Herkules. Mä en päässyt sinne, koska mä olin liian pieni. Mä menin Espoon uimahalliin isinkaa, kun sä menit kattoo Herkuleksen äitinkaa. Ja mä muistan vielä sen, kun mä uin siellä lasten altaassa. Mä olin siis oikeesti tämän kokoinen. Niin oli se ihan kiva. Minut vietin uimahalliin. Kärsivä! Koska mä olin liian pieni lasten elokuvaan. Mutta tämä koko perhe tykännyt uimia. Joo. Kyllä. Mut mun eka elokuva oli Peter Pan. Mä muistan eka, mitä mä oon katsonut, oli Jurassic Park. 94. Hei, me tarvitaan tähän roskapussi. Kerätään kaikki nämä meidän skyntset. Tai... Solveig. Mä oon 9-vuotias silloin. Saat lahjan. Tätä ei pakko avata tänään. Ehkä mä avaan tän myöhemmin. Mä en aina ainakaan avata nyt, mutta mä haluan tän pussin tästä, että mä saadaan nää roskat helppi. Ai niin, meillä on sun tän sitruuna kanssa, jota ois voinut skriissaa tähän päälle, tälleen. Ehkä mä en ois kyllä välttii käyttänyt sitä. Mä oisin halunnut skriissaa. Toi ois tarvinnut jotain freshia. Tuo killi hois sen. Killi! Nähä muistuttaa. Siirrätkö helvettiin sen siitä? Voitko pyyhkästä Pieterin, joka sun käytetylle Pieterillä tästä kalantteesta päältä? Teamwork is the dream work. Ihan tahman hetää sun. Mä kun opiskelijaporkilla tommosen perussalaa. Saanko lautas heittää roskiin? Silloin kun mä tuittupäänä heitin roskiin sen lautasen, niin pelastit sä sen vai lensikö sen roskiin? Mikä roskiin? Semmonen keltainen, joka mä ostin. Se semmonen. Kun mä olin siihen, niin, ja laitoin vaan näin koko lautan. Totta kai mä nostin. Tä? Totta kai mä sen nostin. Se oli fakta. Heidin huolta sen roskiin, mutta Jarkko näköjään nosti sen. Hei, toi on hyvä! Siis tuolle mäkin teen ala siivoamaan ja sit taustalla pyörii kun liitetään joku tämmönen. Laita lisää roskaa tänne. Tuossa. Onko muuta? Ei. Tässä on nää kaikki roskia. Toinen kerran. Laitatko nää tuon? En. Se on kuin jäsenet tonkia. Joo, mulla on done. Mulla on ihan finaalis. Pyyhkäse paperilla nää meidän liutasit, että otetaan noin ylimäärät skeidät tästä. Se on nyt mä muistan noloimaa asiaa. No. Mä olin pyynikkiturnauksessa 2001. Pyynikki. Ja se on nuorten kanssa sellainen nyrkkeilyturnaus. Sitten mulla oli ollut kova painonpuhutus. Mä olin joutunut valvoa edellisen yön ja olen suihkussa, kun ei ollut sauna. Että mun paino putoaa. Ja sitten siellä mentiin jonoonsa ja mun takana tuli Ruotsiin tyttöjen joukkue. Ja sitten mä joutuin riisumaan itteni alasti ja mut oli edellisenä viikonloppuna meistä tussilla täältä kaikkia mahdollisia alakulttuurimerkintöjä. Niin sitten mä joutuin olemaan niiden tyttöjä ja saa alasti sinne merkittyn tussin jäljen itessä. Siis meidän koulussa, silloin kun meillä oli ollut liikkatunti, niin nämä pojat, niin ne tönäs yhden pojan sieltä pukkarista alastomana sinne niin kuin käytävään. Ja sitten me kaikki tytöt nähtiin se, kun se tönästiin sinne käytävään. Ja sitten ne ei päästänyt sitä takas sinne pukkariin. Mun mielestä se oli aika niin kuin... How rude. Kiusaajat. How fucking rude. Äkkiä se kanava tilaukseen! Onko erikoismies komees nuikku? Onhan se. Kato, tässä me ollaan. Mikä on pikkustikun pahin rikos? Pikkustikku on rikkonut noin 6 untuva... anteeksi, 7 untuva peittoa. Se on se pahin rikos. No, pureeko se ne reppiin? Joo, siis se riehuu ja silleen aah.
Ja sitten on koko kämppä. Tekeekö sen silloin, kun sä ehkä paikalla? Joo. Tai no siis pienenä teki. Sängystä repii. Joo. Mutta tällä hetkellä se aina repii yhtä tiettyä tyynyä, joka on äitin tyyny. Jos se turhautuu, niin sitten se menee... Mitä mun pitää tehdä? Niin tiiä, ei vaan. Onko se nyt turhautunut, kun me suuhun rapuja? Ei se tiiä tästä tietenkään. Mä tiedän sen, kun se on ollut tässä meidän lives kattomassa meitä. Niin, ehkä niin, äiti on kyllä näyttänyt sille. Pikkustikku ei tiedä, että me ollaan syömässä rapuja. Niin. Se kyllä tulee haistaa sen jo ulko-ovelta, että sä oot tullut rapujuhlissa. Hei, mä en nyt muista, mikä se nimi oli. DIY.ahparts. Mikä on se vodka, mikä kuuluu olla rapujen kanssa? Akvaviitti, niinpä niin. En mä löydy täältä mitään DIY.arts-accounttia. Ei me syödä jälkkäriksi sitruunaa. Sootori! Ei oo mitään viikonloppusuunnitelmia silleen kunnolla. Ehkä lähdetään Lahteen käymään karavaanimessuilla. No kyllähän se kannattais mennä. Laitat nyt viestiä sinne. Niin mä nyt mä teen sen. Nyt minä pyydän, käytän sosiaalista mediaa hyväkseni ja pyydän ilmaisliput. Karavanlandiaan. Ja sanoit, että tulee kaksi lippua ja tulee käymään osastolla. Noin arvioita kello 16. Olkaa paikalla. Pikkustikku on puoliksi pohjapystykorva ja puoliksi Jämtlannin pystykorva. Nikolla. Mulla ei ole septumia sen takia, koska se tulehtui koko ajan ja haisi ja se koko ajan vuosi sellaista niin kuin vettä, niin piti ottaa pois. Ja se oli niin tosi turvannut koko ajan. Mä tarttisin kaksi lippua sinne messuille, et pääsen nuuhkimaan teidän asuntoautoja. Laitat lyhyesti. Ai, en saa kirjoittaa tähän 200-merkkistä romaania. Mä kirjoitin silleen. Mä kirjoitan, että joo. Moi. Joo. Y-O. Mä kirjoitan, että moi. Laita tähän, laita kaksi lippua. Älä sinä nyt! Kyllä mä nyt osaan tekstata, jumaliuta. Joo. Pitää sanoa niin ylimielisesti. Täh? Kuule, minä tiedän kyllä, miten minä puhun. Hei moi, hei vaan, hei. Mä vaikka, että tuo viesti on vielä 5 minuutin päästäkin kesken. Jarkko, se on niin kannustava ihminen. Ah. Saisinko kaksi pääsylippua sinne, niin voin tulla sinne. Miksei sitten. Saisinko katsomaan? Saisinko 3 ilmaislippua sinne, niin voin tulla katsomaan. Tuo on koulusta sitten jo. Siis Jarkko mansplainaa koko ajan. Tää kysyttiin, että mitä Jarkko mansplainaa. Mies joku niin haaste. Hei, sulko, käypäs hakemassa se peli tuolta. Niin voidaan pilaa sitä. Mä voin mennä sinne. No, mä kai voin mennä, kun tää on mun live. Mä voin yksin mennä sinne. Kirjoit siellä normimiesti, et ne arvaa, että sä oot kännissä tellu. Saisinko pari kutsuvieras lippua? Saisinko pari 3 kutsuvieras lippua? 3 lippua. Saisinko 3? Tuut sä oikeesti huomaa. Monet on lähtö. Pistät se, että me tulee snuikeroja. Saisinko 3 kutsuvieras lippua, niin minä ja kavalierini sekä ruustinnani pääsee. Ruustinna! Kattokapa. Onko tää? Et juo sitä! Se on vaan suolavettä. Jarkko, käytkö hakea sen yhden pelin sieltä? Saisinko 3 ilmaislippuketta? Mitä mä sanon tähän? Mä en jälkeen kysy sut! Niin sä edes kirjoitat tota. Tätä Best Caravansin TikTok-sivulle.
Hei, mä olisin tulossa kolmen vetovoima. Minä ja plus kaksi vetovoimasta tyyppiä oltais tuossa sinne huomenna, jos vaan saatais ilmaisliput. Hei, mä olisin tulossa sinne katselemaan. Ideana on semmonen perhematka karavanilla, mihin... Autoa, jos saisin kolme lippua itselleni. Ja neuvonantajalleni. Itselleni itse... Jos saisin... Itselleni plus kaksi avekkia. Avek... Lippu. Plus Petteri haluaisi myös mukaan. Plus yksi Petteri mun livetiloista haluaisi kans tulla. Mun korvat räjähti, mun... kun huusi Jarkolle. Arvaa vaan räjähtää mun päässä, kun mä joudun huutaa. Saatari! Saisin kolme pääsylippua. Hei, mä olisin tulossa sinne katselemaan sitä autoa, jos saisin kolme pääsylippua, joko? Älä kerro, mitä me ollaan tekemään sinne. Älä sitä siinä mansplainaa, että me ei olla tulossa katselemaan sitä autoa. No, se, ne antaa sen ilmaisena meille. Sen auton? Niin. Niin, no, mutta sä kirjoitti, että hei, tervetuloa katsomaan tätä autoa tänne. No, niin minä vastaan, että hei, mä oon tulossa katselemaan sitä autoa. Niin, laitat, että mä oon liput tullaan. Vittu sun kanssas. Mä en tiennyt, anteeksi, mä en puutu siihen. Mutta tää on tämä tarkoitus, että mun ensimmäinen koulupäivä on Lahdessa silloin, kun on messut. Tää kun mulla lähtee töihin. Anteeksi Alisa, että sun korvat räjähti. Mä voin lähettää sulle pääsylipun tonne terveystarkastukseen. Aha. Korvalääkärille. Jos tulee kieltävä vastaus, niin etkö se tiedä? Kyllä se tietää se bestkaramaus. Mä oon tykännyt kaikista niiden videoista ja kommentoinut joka ikiseen videoon aina. Siis pakko myöntää, että noin kyllä haisee suhteellisen äkleltä nyt tälleen. Niin mulla on tässä semmonen... Siis nielussa. Aa, mä ajattelin, että toi ihme Fritsu, joka on sun kaulassa. Tää tuli, mä tiedän mistä tää tuli. Tää tuli silloin, muistatko, kun mä olin livessä silloin sun kanssa. Ja sit mä olin silleen, että mun naamas lähtee tälleen näin niin kuin jotain. Joo, niin sit mä tein täältä kanssa. Ja sit mä nipistin teet tosta. Hupsistahan. Mm. Snikku! Siis tiedätkö, mä oon yrittänyt etsiä sitä vaikka kuinka monta kertaa täällä, mutta tää ei vaan näytä mitään channeleita. Tää pelkästään näyttää jotain DIY-videoita. Kato. Joo, ei löydy. Missä päin asutte tällä hetkellä? Helsingissä. Ei sairaala mikään festari. No kyllä voi olla, jos saa hauskoja lääkkeitä. Kerran kun mä olin sairaalassa, mulla oli munuaistulehdus. Niin siis kun pääs siitä yli 40 asteen kuumeeseen, niin se tuntui oikeasti aivan ihanalta. Se oli sellainen niin lämmin ja niin, niin kuin sekava olotila. Se tuntui aivan ihanalta. Ei. Ja sitten ne lääkärit koko ajan tuli ottaa mun peitot pois, kun mä olin niinku siellä kahden peiton alla sinne, yes, ja ne tuli vetää se peiton pois mun päältä varmaan 5 minuutin välein. Niin on, ei anna peittoa sulla. Nyt me saadaan joku kurkkumätä noista mädistä ravuista. Saadaankohan. Onko ne mätiä? Onhan ne mätiä. Siis siinä oli yksi sellainen vähän äklömakunen, mitä mä maistoin. Mulla oli useampi vähän makunen. Mutta sä maistoit niitä aivolimoja koko ajan. No totta kai niitäkin pitää maistaa. Mä söin vaan yhdet aivolimat ja ne oli. Mä söin kaikista ravuista aivolimat. Seitke. Totta kai söin! Hei, laitanko mä sinne Ultimakerille viestiä, mitä viesti. Mä en jaksanut vielä laittaa päälle. Joo, että... Joo, voitais asua muualla kuin Helsingissä. Ei ihan mielellään, mä muuttaisin täältä pois. Minä myös. Et pierase! Ja mä pierasikkaan, mä venytin mun selkään. Helsinki on sellainen työskentelypaikka, mutta et älä niinku vapaa-ajalla
on hyvä. Että tätä on hyvä lähteä johonkin muualle sitten. Niin kuin viikon lopuksi tai... Mä oon kerran pienskana irtaantunut kehostani 40 asteen kuumeessa. Voinko mä lähettää itse itselleni sydämen? Ahaa, mikä tää? Sign in to continue. Ei! To show this again, use docs menu on the bar. This is a docs, it chat. Chat, tosta. Mihin sä katos se tekstas? Mä näin sen äsken. Mikä on sun liveen ikä ja onko sulla vielä se fantasia liukasta? Mihin se hävisi? Mä ehdin lukasta se. Katsotaan. Mäkin ehdin lukea sen. Mä noin, ok. Ja nyt mä painan tosta docs. Chat. Ehkä tossa on joku sellainen filtteri, ettei saa sanoa tollas. Liukastella. Aika random. On! Liukastelu on edelleen kovasti mielessä. Mä oon 29. Ei oo käynyt mulle ihan hirveesti ylinuolaisia, tai mulla on käynyt vaikka mitä yliluonnollista, mutta ne on pitkiä tarinoita, enkä mä jaksa kertoa niitä nyt. Onko sun vai sun syntymäpäivä 16.4? Ei. Mut 13.4? Ei. 11.4? Ei. 6.4? Ei. Joku siinä se on. Se on 9.4.9.4. Niin. Aika hyvä. Helppo muistaa. Kyllä mä sen nyt tämän muistan seuraavan kerran. Hyvä. Mm. Mä muistan sen siihen asti, kun mä unohan sen. Mä ostan sulle seuraavaksi synttärilaksi kalkkuna. Vähän kiva. Ja sit mä haluan tehdä siitä sellaisen Thanksgiving dinnerin. Eikö se just sillä? Ja sit tehdään sitä vaahtokarkki casseroleja. Niin. Eikö se ole just sellaisen kiitospäivä? Kiitospäivä on mun mielestä marraskuussa tai lokakuussa. Siinä sulle idea YouTube story time. Ne yliluonnolliset asiat. Niin. Niin. Kyllä. Vaikka. Mä oon syntynyt Helsingissä, Sulve on syntynyt Espoossa. Espoon keskuksessa. Oikeesti, tähän tarvitsis nyt jonkun... Oikeesti kohta syödä noin sitruunat, mulla on niin paha maku suussa. Onko Espoon keskuksessa kuin sairaala? Siis mikä se on? Oho! Tulipa hyvä tuoksu. Toi Jorvin sairaala. No, ei se mun mielestä ihan keskustessa on. Ja asutteko te silloin Siuntiossa? Ihanaa! Eikö me asuttiin Espoon keskuksessa? Mä en tiedäkään, että tää on asunut Espoossa. Oh wow. Ei yhdellä puhunut, koska sen puhunut aina Siuntiossa. Niin on. Mä kyllä puhunut Espoostakin, mutta ette sä kuuntele mua koskaan. Moikkelis Koikkelis! Kiva nimi! Kuka on Moikkelis Koikkelis? Me sanottiin aina lapsena Moikkelis Koikkelis. Niin, kyllä mä oon sanottu YouTubessakin Moikkelis Koikkelis. Ollaanko? Joo, ja siksi tyypit sanoi, että sä muistutat ihan vauhtimorsua. Aa. En tiedä, kuka se on. Okei, me voidaan tää Extemporia Filesakin on ollut ihan sen, että mä keksin peeste. Noin. Se on ihan sairaan hankalaa kyllä keksiä päästään noin. Eihän oo. Mainitse 3 asiaa. Joista tulee ääntä. Kissa, koira, sun oikko. 3 sekuntia meni. Hyvä. Okei, Tillo. Oota, osaatko käyttää tätä? No se mitä painat kyllä tehdä sen. Mainitse 3 liukasta asiaa. Sperma, liukkari, liukumäki. Ei, liukumäki on liukas. Ei se ole yhtään liukas. Liuku! Sä liuvut siitä! Niin, mutta se on se movement. Jos sä kokeilet sitä tälle, niin ei se liukas. Onhan! Sä liuvut siitä. Liukua ei ole sama kuin liukas. Mutta jos sä liuvut! Niin. Okei, no sitähän sitä pitäisi alkaa kutsua karheamäeksi. Ei, kun liukua on se verbi. Niin, mutta kun sä menet siihen, niin mitä tapahtuu, kun sinä menet siihen istumaan? Sinä liuut. Niin, mutta se on verbi. Liukua on eri asia kuin liukas. Mainitse 3 asiaa.
Nyt sä sanot tahalta jonkun vaikeen, että mä sais sitä. Mainitse kolme. Älä sano mitään vaikeeta nyt. Aivojen, eli tumaketta. Mikä on tumake ensinnäkin? Okei. Okay. En mä tiedäis. Toi käpyrauhanen, vasen puoli, oikein puoli. Hippokampus, vai mikä se on se hypotalamus? Se on hippokampus. Hippokampus, okei. Okei, mainitse kolme miesnäyttelijää. Roger Moore, Mac Miller. Roger Moore. Tuo oli aika yllättävä. Koska... Roger Moore, onko se näyttelijä? En mä tiedä välttämättä. Roger Moore. Siis se tuli sit niistä. You tell me tonight. Roger Moore. Elokuva näyttelijä. No. Suurku saatana. Sit sä sanoit, minkäs muun sä sanoit? Joku, joka ei tainnut olla näyttelijä. Okei, okay. Te voitte myös sanoa tuolla noin. Ja sitten kumpi sanoi ekana kolme voittaa. Joo. Aloitetaan. Luettelen neljä ainetta, mistä veri koostuu. Happi, punasolu, mustasolu, valkosolu. Valkosolu, hepati, eikö mikä se on? Alhainen hemoglobiini, en mä tiedä. Rauta, punasolu, valkosolu. Mut mistä ne solut tulee? Tämä oli liian vaikea. Tämä oli liian vaikea. Ei tällaisia voi. Tämä pitää olla silleen, että mainitse kolme hedelmää tyylisesti. Niin. Onko veressä vettä? Veri on vettä sakeampaa. Niin. Niin. Se kannattaa muistaa. Se kannattaa muistaa. Okei. Okay. No. Mainitse kolme K-pop-bändiä. Blackpink. Mä tiedän nyt Blackpink, BTS ja Irene. Niin se bändi on, mutta Irene on joku K-pop. Voitte okay, neljä alkuainetta. Tyyppi, happi ja klänttis. Barium, broms. Kulta, hopea ja zinc. Suomeksi sinkki. Zinc oxide. Muutenkin vielä lisää sitruunaa. Mainitsi kolme Pokemonia. Charizard! Pikachu, Raichu, Bulbasaur! Pikachu, Bulbasaur! Sä vaan huudat kovempaa kuin minä. Metsäkissa, leopardi. Metsäkissa, norjalainen... Okei, se on norjalainen Sphinxi. Metsäkissa. Sphinx. Ilves. Tää ei oo kiva, että yritetään samaan aikaan keksiä noita. Niin. Mainitse kolme asiaa. Mainitse kolme. Eli voiko sulla enemmän? Mainitse 17 pientä asiaa. Mainitse. Tilo, mä keksin sulle hyvän. Okei. Okay. Ei tää siis hyvä oo. Okay. Mainitse kolme asiaa. Niinku, en tarvi olla niinku. Tuli hyvä. Mainitse kolme asiaa niinku junassa. Istumapaikka, kondukteeri. WC. Yeah. Mä ajattelin, että ei tarvi olla niinku niitä teknologi niitä osia. Mä mietin äsken, että mainitsin kolme asiaa autosta. Mainitse. Mä en varmaan edes tietäis neljää suomalaista tubettajaa. Miisas, Hardcocki, Maiju ja Veronica Maggio. Mikä sen nimi on? Verho. Verho. Mut se ei tupettaaks vielä. Se on niin kuuluisin. Mainitse kolme asiaa, joita tulee Karjalan paistiin. Liha, porkkana, peruna. 3 sekuntia meni. Okei, mainitse kolme salkkarityyppiä. Niko Saliin, Silja Saliin, Jukka Saliin.
Oliko se nimi Niko Saliin? En mä sanonut Niko. Sanoithan. Mä sanonut. Sä sanoit Niko Saliin. Aku! Eiku! Sä sanoit... Saku! Mä sanoin Saku Saliin! Sä sanoit Niko Saliin! Mä sanoin... Sanoit Niko Saliin. Sanoitko mä mukaan Niko Saliin? Mun mielestä mä sanoin Saku Saliin. Et sanonut Saku Saliin! Mä sanoin Saku Saliin. Sitten mä sanoin... Mainitse 3 pizzatäytettä. Kinkku ja ananasjuusto. Mainitse 3 kurtsumerkkiä. Kippari Kalle. Kippari Kalle. Ei pitänyt edes olla mikään sana, se vaan tuli hyvää blub blub blub. Mihin sä menet? Toiselle puolelle. Eikö tonne oppisen puolelle? Gaslighting, sanoi Niko. Sano Saku. Mä menen tonne tuomistoon ja sitten ehkä mun pitää aamulla lähteä Lahteen. Niin ja sä meinasit, että mä tuun perässä. Eikä sun kannata sinne aamulla tulla. No ei tietenkään kannata. Lähdetäänkö mä Lahteen yöksi? Ootko vielä mukana tästä jotain? Vai niin, pitäisä mene minnekään? Lähden työpäriin jätteen. Mä tuun vähän tämän limppariin. Granny Smith, Honey Crunch ja... Mikä se on se ällättävä, mitä äiti aina syö, se halvin paskut? Golden jotain. Golden, Juna Gold. Nyt Digu Arts, nyt mä katson, jos mä en löydä tätä nyt ykkösellä, niin sitten kun mä buokkaan sen. Kova. Niin, mä veikkaan, kato, että se löytyy tänne. Ei, nyt se löytyy. Ei ole tuo. Ai. Auhomakuusta oli muukkaan. Se on sokeriton. Siinä on jotain ihan ihmeen natriaa. Ei me löydetä. Nyt mä oon Googlessa ja ei löydy. Oletko sä varma, että se on sun toi YouTube-nimimerkki? Oletko nähnyt sen, kun siinä on se... Niko. Joo, se on niin hauska. Ai, mä katon aina sitä loopilla, kun se tulee TikTokissa vastaan. Se siis, kun Niko Mikäliä. Mikä sen sukunimi on? Irene, miksi mä painetan? Kato, kun... Niin, totta kai, mä en katso YouTubessa. Mulla ei YouTube auki täällä. Mulla on OBS auki. Senhän voi tietenkin täältä painaa auki. Eli tosta. Ei sitä voi klikata. Ei sitä voi klikkaa. Voitko klikkaa kenenkään nimeä? Ehkä vasta tosta. No kun joo, tosta pääsee. Nyt on kuule kanava tilattu. Ei ole vielä käyty labissa. Kumpikin ruoka vähittää. Koko nimi, kun sä käy, mitä on ennen, mitä on ennen. Ei, kun kumpi laskee nopeammin 50 kertaa 1000. 5000? Mä olen pitäkin laskee 50 kertaa 100. Ai Jesus. Mainitsi 3 kannabislajia. Purple Haze, Golden Tea Tree, eikö se ei, eikö... Wonder Woman. Wonder Woman, Purple Haze, banana. Pineapple Express, Banana Splits, Superman, Funky Donkey, The Jazz Blast, Lemon Mitalie, Lemon Meringue Pie, Donut Glazed, Roasted Deluxe Potatoes, Scoopski Potatoes. Mainitse 3 Sylvester Stallonen elokuvaa. Rocky 1, Rocky 2, Rocky 3, Rocky Back to the Future, Rocky Fast and Furious. Mä tiedän, mä oon kattonut jostain syystä niitä Sylvesterin leffoja. Mä tiedän sen yhden, missä ne on jollain vuorella. Se on Rocky on the Mountains. Rocky on the Mountain Tophan se on, joo. Kyllä mun mielestä, joo. Tänään käytiin sienessä. Saatiin aika paljon kyllä suppiksi. Mä löysin ihan mukavasti noita mustatorvia kanssa, niin mä voin huomenna tehdä mustatorvi sienikeiton. Löysitkö muka niin paljon? No mä voin tehdä yhden sinkun ihan itselleni. Yhden kerta-annoksen. Yksi kerta-annos mustatorvi sienikeittoa voi tehdä.
En mä sitä muille olisi tehnytkään. Jos olisit huokasuossa, mitä... Clear. Mä löysin jotenkin, että sanomalla jotain, niin sä sanot jotain... Et sanomalla jonkun sanan, niin sit se kuulostaa ihan siltä, että sä puhuisit Australiaa. Sienet best. Siinä oot oikeessa. MP sun hiukset. Clear. Mä en osaa sanoa sitä tolleen clear. Clear. Go easy. Clear. No. Siis miten toi ei... No. Yleensä niin kun, mä osaan ainakin lausua ihan minkä tahansa sanan, mutta toi ei kyllä nyt luonnistu. Clear. Ei. Ihan sama. Mä en jakso enää. Mä katson, oota. Puhukaa only cursing. Siis kun mä en osaa. Apua. Mitä kipa? How to sound Australian. Aussie speak. Toi kuulostaa kyllä tutulta, toi the most Aussiest interview. Ei. Pitäisikö katsoa? Katsotaanko yhdessä se? Voidaan katsoa se yhdessä. Voidaan me reagoida siihen. Joo. Katsotaan se kaikki yhdessä. Saaks mennä pissalle? Saa. Mä menen hengailemaan. Lempiohjelma skideenä. Siis mulla oli paljon, mutta Antti Aamunen. Se oli ihan törkeen hyvä. Muistaako joku muu sitä? Se oli siis niinku sika hyvä lastenohjelma. No miten helvetissä ton menee tosta? Miten mä, before you continue. Tuliko tähän joku inkogniitto päälle? Miten mä voin klikkaa tota? Sun pitää mennä sinne juuttariin itsessään. Mitä helvettiä? Mitä helvettiä? Hetkinen. Ei, nyt mä kyllä pissaan housu. Mä säädän tätä tässä. Mä en oo ihan OBS niin kun... En mä tota tolleen halunnu. Sulla voi väriä hennalla se hiukset. Noin. Tuleeko tossa nyt äänet sitten? Au, au. Katoin siihen varsin, että nämä mestisottelut Jokerit KV, se päättyy lukemikon KV. Ahaa, mä en tiedä urheilusta mitään. Mä oon 31 ja Sulvi on 29. Vessassa. No niin kuin se on täällä. No nyt katsotaan the most awesomest interview. Laitetaan toi vaikka tohon. Oh, the shots
Someone ran into the shop and I said, oh, what? So I jumped out of bed and all I had was my undies on and I walked out the front and I seen the car smash and I seen the bloke walking back to the car. And so I walked outside and I said, oh, what are you doing, mate? Like, you can't be leaving the scene. And he goes, don't be a hero, mate. And I said, I'm not trying to be a hero, but the police are coming. And he just decided he'd scoot up the road, and I just said, nah, it's not going on like that, mate. So I jumped in my car, and I started chasing him up the road, and then he went down the side street, and the police were coming, and I flashed him and sent them off in the direction of him. But, mate, all I had was my jocks on, and I was chasing him up the street, and I'm just like, mate, like... Because you told me that this is your mate's shop, yeah, and you didn't want him to get away. Yeah, no, well, me mate's mum's had this shop for, like, 40-odd years, and, look at it. Tää ei kiinnosta mua valitettavasti. It's a mess, isn't it? Beyond the mess, but, like, what? 24H Sumo-asussa olisi kyllä aikamoista kidutusta. Kultaista kontsaa. Vai meidän striimiään kultupla? Niin varmaan joo, niin joo, kyllä. Niin kuin se ottaa tuosta sen äänen kanssa, niinpä joo. Jätettiin olla kuulokkeet tai jotain. Joo. Kyllä. TV, moi. Kellohan alkaa olla jo vaikka kuinka niin. Paljon. Niin. Pitäisiköhän meidän lopetella kohta? Mua vähän vätystää kyllä vähän sen. Meidän pitää siivoa tästä nää aikaan nää skeidot. Mun te vielä lähti kotiinkin. Tähän loppuunhan voidaan tietenkin pitää tanssishow. Kossan, ai cosplay. Ei. Eikä kossata. Kyllä mä oon Halloweenina pukeutunut joksikun, mutta siihen se nyt jää. Ei. Ei siitä se enempää. Live toimistossa. Joo. Tää on se toimiva. Täällä on kyllä helppo olla, kun täällä on tätä ääniä. Niin tässä on sohva ja kaikkea kivaa. Niin. Kaikki mukavuudet löytyy. Sinä, minä, Davo. Niin Davo olisi kiva ottaa pikkukopissa. Niin. Sitten voi käydä pissanaan tuolla käytävällä. Se olisi ihan hyvä. Lempisarjat. Aikuiset. Sitten Below the Deck. Siskon peti. Suulsiidan on hyvä. Mitäs muuta? Office. Modern Family. New Girl. Vis-a-vis on hyvä. Siis mukkojen takana. Orange is the New Black. Sekin on hyvä. Rahapaja. Rahapaja on hyvä. Mitäs muuta? Pitäisköhän meidän nyt lopetella tähän? Vähän alkoi väsyttää nyt. Kyllä. Hei, tyypit. Kiitos tästä ihanasta Juha-livestä. Kiitos. Oli oikein ihanaa. Jos et ole katsonut Modern Familyä, niin siitä on hyvä aloittaa. Se on mun mielestä alusta loppuun hyvä. Niin. Mä en nyt tosta The Originalsista kuullut. En mäkään. Ui, ja sitten toi... Onko se Primessa vai jossain on tollanen... The Jury Duty. Se oli tosi hyvä. Siinä siis... Kaikki muut on näyttelijöitä, paitsi yksi tyyppi luulee, että se on oikeassa Jury Dutyssä. Ja siellä tapahtuu koko ajan kaikkea crazy. Se on oikeasti hyvä sarja. Aha. Kiitos. Joo. Pitäkää oikein mukava loppuilta ja menkää aikaisin nukkumaan. Ja sitten peskää hampaat ja tollattiin. Hei!